sitä, mutta mä totesin, että ei ole mitään semmoista järkevää tai tulee niin vähän sitä, että en mä tee ollenkaan mitään slideja, mutta että tämähän on chatti ja sehän on tarkoitus tietysti siihen, että jos tulee kysymistä ja toivottavasti tulee kysymistä, mäkin meinaan kysyä kyllä teet joitain asioita, mutta vähän semmoinen interaktiivinen juttu, ettei ole pelkkää synkkää yksipuhelu. Toivoisin, että olisi. Jep, kuulostaa hyvältä. Okei. Eli voinen aloittaa. Joo. Ensinnäkin siis tosi kiva. Mä oon semmoisen salajäsenen siellä WhatsApp-ryhmässä, kuuntelee, kattelee ja ihmettelee kaikkea, mitä te siinä kommentoitte. Ja tosi kiva seura, todella kiva seura. Kuka viitti tai kuka tämän on ikänäkään keksinyt, niin fiksu keksintö. Kyllä mä alusta saakka siinä tietysti mukana ollut, että tosi hieno juttu. Ja sitten onnittelut kaikille urheilijoille, jotka on saavuttanut jotain tai ei ole saavuttanutkaan, mutta ennätyksiä ja muita, niin se on lämmittää vanhan miehen mieltä, kun näkee, että niin sanotusti vanhassa omassa lajissa pärjätään. Ja tosi hieno nähdä, että juniorit heittää kovia tuloksia, aikuiset heittää kovia tuloksia. Lämmittää kovasti mieltä, eikä ainoastaan minun. Me kyllä vanhat parrat tuolla keskenämme ollaan jossain pusikoissa supistaa näistä asioista keskenämme aika paljonkin ja ihan kiva, että tapahtuu. Että kaikki muutkin on kyllä, jotka sitä nyt seurailee, siinä on tyytyväisiä. Mutta mun nyt pitäisi periaatteessa puhua niin kuin ortopedina näistä asioista puhunkin, mutta kyllä mä vähän omaa ex-urheilijauraakin siihen kyytiin ja meinaan kysyä vähän teiltä jotain, miten treenit ja muut tänä päivänä menee. Ja mulla saattaa olla vähän vanhankantaisia harjoittelumetodiasioita mielessäni, mutta että sallitte ne. Kyllä mä muistan, kun mä olen ollut nuorempi, niin mä ajattelin, mitä nuo vanhat parrat mahtaa oikein miettiä. Nyt mä voin kuvitella, mitä teillä on mielessä, kun mä rupean juttelemaan näistä asioista. Mutta kannattaa joskus kuunnella sitä, tai mä ainakin silloin aikoinaan niin yritin kuunnella, mutta vähän tahtoi mennä ohittaa. Kannattaa kuunnella vähän vanhempikin joskus, mutta okei, ortopedia ja moukareheitto, niin tietysti mä oon mä oon tässä työhuoneessani istuskelen, mä oon valitettavasti jokusen urheilija joutunut täällä näkemään ja joutunut hoitelemaan ja onneksi ei kovin paljon on näkynyt. Kyllä mä tiedän, että ihmisillä vammoja on, mutta kyllä se moukarheittäjä tyypillisin vamma löytyy selästä, että niin kun selkäkipuja on aika usein liittyy tietysti lajiin. Se on aika raaka siinä alaselällä ja tietysti sitten on polviongelmat. Ja onko kellään ollut muita vammoja kuin polvissa ja kylissä ja selässä? Semmoisia oikeita niin treeneissä tulleita. Niitä ei lasketa, jos on pudottanut kiekko varpaille nostotangosta tai muuta, mutta semmoisia, niin jotka on niin heittäessä esimerkiksi tullut. No, Tuomas täällä, niin mulle tuli olkapäähän ja solisluuhun toi vamma 2012. Tuli aika raju voimaharjoittelua siinä ja toi niin kuin solisluun molempiin päihin jouduttiin laittaa 2 pistosta kortisonia vielä niin kuin 2 kuukauden levon jälkeen, kun se kipu ei ollut lähtenyt pois. Eli se tuli aina heittäessä se kipu siihen, että joku tulehdustila oli siellä sternoklavikularinivelessä ja sitten siellä tuolla olkapään päässä, solisluun päässä siellä nivelkapselissa. Onko kellään muulla ollut vastaavaa? Ei. Mulla nimittäin itselläni oli vastaava silloin aikoinaan urheiluuralla. Se olikin hankala vaiva, se ei meinaa lähteä pois millään. Ja kyllä se venytys sinne tekee sen, että se on venytysvamma aika pitkälti. Että se tietysti, kyllä se puntissakin rasittuu, mutta kyllä se heittäessä rasittuu eniten. Se, että sä pääsit kortisonin siitä eroon, niin se oli hieno asia. Että niitä on sellaisia harvinaisempia, että kyllä, onko joku semmoinen urheilija paikalla, jolla ei ole ollut selkävaivaa treenien takia? Mä vähän epäilinkin, että ei ole, kaikilla hiukan on ja se liittyy tietysti lajiin. Ja se, että miten sitä pystyisi ennaltaehkäisemään, niin
Walker heittää periaatteessa pitää reippaasti tehdä keskivartalotreeniä. Mä uskon, että jokainen tekee, mutta aina pitäisi pitää mielessä se, että joka treeni pitäisi kuulua mun mielestä edelleenkin, on se heittotreeni tai heittotreenissä keskivartalo aktivoituu, mutta että se pitäisi kyllä lisätä aina joku muutama sarja keskivartaloa. Ne ei tarvitse olla mitään ihan järkyttäviä, se on ihan kiertoliikkeetkin, niin se on palauttavaakin, koska heittohan on aika lailla toispuolinen liike ja sen pitäisi molempia puolia käyttää. Ja niin kun, tuo kiertoliike kuluttaa aika paljon noita alimmaisia välilevyisiä. Tässä on muutama urheilija mullakin käynyt, jolloin Walker heittää siis, jolloin välilevy pullistuma. Yleensä se tulee joko toisiksi alimpaa tai alimpaa väliin, ja se on se, mikä oikeastaan niin kuin, ei se ole pahin selkävaiva, mutta se on sellainen, joka on estettävissä sille, että keskivartalolihakset on symmetrisesti hyvässä kunnossa. Että pitäisi periaatteessa osata ja muistaa tehdä sitten, kun tehdään sitä keskivartalotreeniä, okei, kiertoliikkeet tehdään aina molemmin puolin, mutta että moukarinkin tai painojen kanssa jos pelaa, niin ihan heittää niin kuin väärälle puolelle kylmän viileästi, vaan vähintään saman verran kuin sinne heittopuolelle, että se tasapaino pysyisi jollain lailla kunnossa. Että se on yksi suurin syy, miksi ne välilevyt sieltä kuluu, ja itse asiassa välilevyt ei kulu, vaan se välilevyn nestepitoisuus laskee siellä, ja se tekee sen, että kun se on rustorengas se välilevy, niin se rustorengas repsahtaa alkeen sieltä takaosasta, ja sieltä pääsee sitä pehmettä sisustaa sinne selkäydin kanavaan, ja se tekee sen oireen, että on paljon mahdollista, että niilläkin ihmisillä, joilla ei ole ollut välilevypullistumaa niin todennetusti, niin kun selkä on kipeä, niin sieltä saattaa näistä välilevyistä kuitenkin päästä sitä sisustan nestettä, joka on pH-arvoltaan 5, eli hapan, niin sitä saattaa päästä sinne selkäinen kanavaa, ja se tekee sitten sen selkäkivun sieltä. Että sen pystyy estämään sille, että pitää ne lihakset kunnossa, mutta kaikkehan ei pysty tietenkään, niin kun, jos vertaa urheilevan ihmisen selkää ja semmoiseen ihmisen, joka ei ole urheilut selkää tai kuvia, magneettikuvia, niin kyllä urheilijoiden selät on aina, tai välilevyt on aina enemmän, huono sana degeneroitunut tarkoittaa siis kulunut, joku sanoo sitä rappeummaksi, mutta se liittyy siihen rasitukseen, ei pelkästään moukarheitossa, vaan itse asiassa kaikissa lajeissa. Se, että keskivartalo pitäisi sen tähden pitää hyvässä kunnossa. Siitähän tässä joku vuosi sitten puhuttiin, en tiedä muistatteko, mutta nuo aitojuoksijat vähän kinas keskenään, että millainen pitäisi treenata. Ja Mr. Brykkare sanoi, että tuo maailman tekee 1000 vatsaliikettä päivässä. Se kuulostaa vähän hölmöltä. Mä uskon, että kukaan tekee, mutta ei se 100 huono olisi, jos 100 vatsaliikettä tekee päivässä. Kun ne ei tarvitse olla semmoisia, että tehdään hampaa tirves, vaan ne voi olla vähän kevyempiä, kiertäviä vatsaliikkeitä, inoja vatsalihaksia suoria, mutta kyllä niitä kannattaa paljon tehdä, koska se seivaa sitä selkää aika hyvin. Että se aika usein se selkä, niin kuin Tuomas sanoi äsken, että solisluu kipeytyy vähän reilumman treenin yhteydessä. Kyllä sillainen on, että silloin kun on kova kuormitus, niin kyllä se selkä silloin kipeytyy helposti. Ja näitä ennaltaehkäiseviä hommia kannattaa silloin sitten tehdä, kun on vähän kevyempää aikaa. Esimerkiksi, mä en tiedä kuinka te treenaatte tällä hetkellä, mutta tämä on se aika, kun se selkä pitäisi pistää kuntoon. Sitten täytyy muistaa se, että kun treenataan, varsinkin keväällä, kun lähestytään kesään, niin se harjoittelurytmitys pitää kyllä olla niin kuin järkevää, että ei ole niin, että tehdään ihan saakelin raskasta punttia ja sitten heitetään maksimiheittoa, siirrytään sisään-tulos maksimiheittoa paljon, niin siinä ne paikat kipeytyy usein, että ei ainoastaan selkä, vaan myös muutkin paikat. Onko kuuntelijoissa yhtään semmoista, kenellä ei olisi ollut polvivaivaa? Itse asiassa allekirjoittanut on semmoinen, että mulla ei mitään isompaa vaivaa, että joskus jotain pieniä arkuuksia ollut, mutta ne on yleensä kuormituksen muutoksilla ja hieronnoilla ja tämmöisillä saatu yleensä kuriin, että mulla ei mitään pysyviä polvivaivoja koskaan ollut. Se on kyllä hyvä. Sulla on tietysti putket on kunnossa, niin se on silloin helppo tehdä. Että entäs muilla? Itse asiassa kysytäänkö, onko ollut polvivaivaa?
kellään. No se on hyvä, jos ei ole. Se on, katsotaan kuitenkin me Walkerhead, että ei ole mitään pieniä ihmisiä. Että jos ajatellaan, että tehdään punttitreeniä, käydään heittämässä, sitten otetaan vetoja, hypitään, niin kyllä ne kaikki niillä polvilla käy, että kun massaa pitäisi olla periaatteessa ainakin enemmän kuin tuollaisella keskivertokävelijällä tuolla kaupungilla, niin kyllä ne polvet aika usein siinä kanssa vaurioituu, mutta se on ihan, niin kuin Tuomas sanoi, että sitten kun tulee tuntemuksia, niin siihen pitää reagoida niin, että ne hoidetaan ne ajoissa ne alkavat vaivat pois. Että se, että jos pitkittää sitä niin kuin lepäämistä, niin kyllä se aika usein käy niin, että se vaiva myöskin pitkittyy. Että jos sitä pidetään 3 viikkoa, niin se paranee 3 viikkoa. Että heti kun siellä itse toteaa jonkun ongelman, niin ei sen kanssa välttämättä tarvitse lääkäriin lähteä, eikä pidäkään lähteä, vaan pitää järkevästi katsoa, mikä on kuormitus takana, ja sitten katsoa, mikä on kuormitus tiedossa edessä ja lihasuolot ja muut siihen, niin yleensä ne vaivat sieltä sitten helpottaa, mutta ei ne polivaivat niin kovin no, tietysti kun on pitkiä heittäjiä, muistaa OP leikattiin aikoinaan polvia, itse kullakin niitä ollaan leikattu, kyllä se on yksi paikka, mikä aika usein rasittuu elimissä enemmän kuin muut, ja siihen niitä vammoja tulee, niitä mä joudun tässä hoitelemaan sitten sekä Walker-heittäjä että muiden heittäjien polvia ja muita. Että kyllä se totuus on vaan se, että se selkä on se joka niin kuin on se hankalin ja jonka takia ihmiset sitten hakeutuu niin kuin kuviin. Mä oon aika usein miettinyt sitä asiaa, että kannattaisiko pienestäkin selkäkivusta heittäen ottaa magneettikuva, niin kyllä mä vähän sitä mieltä olen, että se pääsee aika paljon helpommaan siinä, että tietää mikä siellä on, ottaa sen kuvan, kun että odottelee katsolee, että paraneeko se. Kyllä viikon kivun jälkeen suosittelen kyllä sitten kun hakeutumaan. Multakin saa sitten magneettipyynnön kyllä herkästi, jos semmoiseen tarvii, että kannattaa ne kyllä niin kuin ainakin tarkastaa, ettei siellä ole mitään kummallista. No se niin kuin, selkä on se ehdottomasti mun niin kuin, työn kannalta se, mitä mä joudun täällä paljon hoitelemaan ja tavallaan se on merkki, jos selkä on kipeä, niin se on tavallaan merkki, että ollaan tehty. Että siellä voi olla myös sitä, että pitääkin olla sitä tervettä kipua, että jos on sillä, että selkä ei ole kipaa, hyvä tietenkin niin, mutta että jos se selkä aika ajoin kipuilee, niin se voi olla ihan merkki siitä, että treeni menee perille ja sitä kannattaa katsoa sitten, että jos ei se muutamassa päivässä mene, niin sitten ruvet vasta, ei huolestua tarvitse, mutta ruvet vähän miettimään, että voisiko siellä jotain olla. Sen mä sitten ennaltaehkäisystä vähän jo puhuin. Silloin kun on se kevyempi, en mä tiedä, joku voi painaa tälläkin hetkellä kovaa esimerkiksi punttia tai muut käsityksen mukaan kuitenkin jollain tavalla pitäisi olla tämmöinen niin kuin peruskuntokausi nyt menossa. Sinä aikana kannattaa tosiaan kiinnittää ne huomioon. Kun ei tule mitään, niin ei ainakaan periaatteessa, no jos on, niin jokainen treenaa tietysti tyylillänsä, mutta niin, että kun sitä pitkää sarjaa tehdään, niin se kuormitus ei välttämättä ole niin kovaa, että siinä kannattaa sitä keskivartaloa pistää sekaan kyllä keskiväärästä enemmän. Ja mä olen sitä mieltä vähän, että silloin kun sen treenaamaan mennään, niin tekee sitä keskivartaloa siihen pohjalle. Tavallaan lämmittelynäkin. Ja sitten ettei käy niin, että kun on se kovan treenin tehnyt, niin mä teen vatsaliikkeet sitten kotona, niin kyllä jäi tekemättä muuten. Ainakin allekirjoittaneelta on jäänyt. Niin on monta kertaa tullut kyllä sanottua, mutta että teen kotona, mutta ei sitä koskaan tule tehty. Kannattaa ne siellä salilla tehdä. Kannattaa tehdä niitä runsaasti. Että jos te katsotte noita nykyurheilijoita, mitä niistä sitten tulee tietoa silloin tällöin ja sitten mitä nämä vanhemmat urheilijat aikoinaan tehnyt, niin siinä, varsinkin venäläiset silloin aikoinaan, kun niistä paljon puhuttiin, niin kyllä ne niin kuin, kyllä se keskivartalolle sijaa se numero 1, että paljon tehtiin painoheittoja, paljon tehtiin kiekolla keskivartalo, tangon kiertoa ja niin edespäin, että
Ei ne väärin sitä asiaa varmaan koskaan tehnyt. Ne on sentään tutkinut siellä itänaapurissa sitä asiaa aika paljonkin. Että se on semmoinen asia, mihin oikeasti kannattaa kiinnittää huomioon, koska sillä pystyy estämään ne. Silloin kun on kovimmassa kunnossa, niin silloin ne helpoiten ne vammat tulee ja silloin pitää keskivartalojaksot olla kunnossa. Se on se ennaltaehkäisy. Se on se, mitä pitää tehdä. Sitten toinen on tietenkin se harjoittelurytmitys, mistä mä vähän tuossa jo puhuin, että se on tietysti tavallaan mulle niin ortopedinä kuulu, mutta niin, että kun silloin varsinkin kun keväällä se kuormitus niin nousee, tai jokainen tietysti treenaa omalla tavallaan, mutta mun käsityksen mukaan keväällä se kuormitus on kovimmillaan, sitten tosiaan lähdetään enemmän heittää ulkoheittoja ja muita, ne tehot lisääntyy, niin se rytmitys pitää olla silloin järkevää, että jos heitetään kovatehoisia heittoja, niin silloin missään tapauksessa saa kovatehoista punttia enää tehdä. Tai sitten se on rytmitettävä niin, että heittää tietyn jakson, heittää enemmän kovilla tehoilla kevyttä punttia, ja sitten kun tekee kovempaa punttia ja muuta, niin sitten heittoharjoittelu on kevempää. Mutta tuossa nyt on, WhatsApp-ryhmässäkin, sumoryhmässä, niin siitä Katsperista paljon oli keskustelua ja mä uskoisin, että jos siitä ruvetaan puhumaan, niin saadaan puhua aika pitkään. Mutta kyllähän jokainen niin kun, sekä naiset että miesmoukari heittää tietää sen asian, että 115 kilo 1/4 kyykyllä ei heitetä 80 metriä moukariin. Että kannattaa niitä vähän katsoa niitä sillain niin tietyn suodattimin niitä kun ne pakkaa vähän provosoimaan siellä takan ihan kaikella kunnioituksella Mr. Bondarchuk, joka on niin kuin tuolta itänaapurista, ja minulla on vähän huono luottelu siihen koko ryhmään, mitä tuolla meidän raja toisella puolella on, ja tietysti se harjoittelu on niin erilaista. Se ei pidä niin kuin tuijottaa niitä, kun se on niin kuin sen Bondarchukin filosofia on se, että niitä ei ole koskaan tuijotettu niitä numeroita, mitä siellä punttisalilla tehdään, ja se pitää osata erottaa sieltä, että ei katsota niitä. Että ne provosoivasti oli vähän laitettu ne johonkin siinä, missä kohtaa sitten pari kuukautta sitten, kun se oli siellä Summonkin ryhmässä se teksti, niin vähän provosoivasti ne numerot siihen, koska ne numerot ei ole niitä, mitä ne haluaa esittää, vaan ne tuodaan siihen esiin, vaan ne haluaa esittää siellä sitä, että se treenaaminen perustuu niin kuin heittämiseen. Että kyllä se totuus on, että 1/4 kyykky on kenties 3 alkava juttu, ei 1 alkava juttu, mutta ne numerot ovat täysin merkityksettömiä heille. Ja se pitäisi myös tajuta se, että se ei pidä tuijottaa niihin asioihin. Että ei 90 kilo tempauksella ja 120 kilo kyykyllä, niin ei todellakaan heitetty yli 60 metriä moukariin, mutta ne ei ole niitä maksimiarvoja, vaan ne on jotain heitetty jostain hatusta, vaan sellaisia arvoja, joita joskus semmoisia painoja, joita käytetään siellä treenaamisessa. Vai mitä mieltä olette? Teillä on varmaan mielipide tästä asiasta. Tuomaksella ainakin, kerro mulle. Joo, no mitä nyt on kuunnellut sen Pinkisserin podcastit ja lukenut niihin liittyvät artikkelit sieltä Hammer Mediasta, niin nimenomaan niin Katsberg toteuttaa tällaista hyvin lajipainotteista treenaamista, ja kaikki muu, mikä on moukariheittoa, on ihan puhtaasti apuliikkeitä, ja sitä toistellaan siinä viikossa useita kertoja. Et todennäköisesti tämä puhuu, että tämä Katsbergin on koripallotausta, niin siellä on sitä polvivaivaa, ja se on tämän Dylan Armstrongin ihan valinta, että he tekevät sitä 1/4 kyykkyä, mitä se Katsberg pystyy tekemään. Ja he tekevät sellaisilla painoilla, mistä hänelle niin kuin ei tule niitä tavallaan turhia rasitusongelmia siinä polviin, ja he pyrkii tekemään aina mahdollisimman räjähtävästi. Että se on niin kuin heidän jalkojen harjoittelumetodi, että se juontaa sieltä vähän hänen taustastaan. Joo. Ja mutta se on se pääpaino on niissä raskaissa heittovälineissä ja tuo heittämisestä olleen niin kuin yleisesti. Ja sitten ne kaikki muu on sitä lajia tukevaa treeniä, ja ilmeisesti tämä Katsberg treenaa hiukan eri tavalla, mitä tolleen niin kuin yleisesti ajatellaan, että tehtäisiin jotain pidemmän aikaa jotain ohjelmaa, että ilmeisesti pari viikon välein vaihtuu jopa ohjelma hänelle.
Joo, niin se on. Siis se täytyy muistaa, että siis mä en tiedä, miksi ne on tuonut ne numerot esiin. Mä en oikein ymmärrä sitä asiaa, koska tosiaan se filosofia siellä se Bondatsuki, siis hän on professori ja hän tietää asioista aika paljon. Se ei perustu mitenkään niin painonnostoon tai punttisaliin tehtäviin asioihin, vaan se on nimenomaan ne on puhtaasti apuliikkeet. Ne on keskivartaluliikkeet tai jotain muuta sille kaverille. Tai itse asiassa jo aikoinaan nämä sedihit ja muut niin treenasi samalla tavalla, että ei siinä mitään muutosta siihen ole. Että se on heille niin kuin ollut aina ihan sama, mikä se rinnanveto tai kyykkyennätys on. Tai sitä ei ole kokeiltu edes, koska se ei ole olennainen asia. Ja se pitää muistaa nyt erottaa siitä omasta treenaamisesta. Että kyllä se totuus on, että jonkun tyyppinen perusvoimataso siellä ihan varmasti heilläkin on. Ja se on jossain vaiheessa siinä hankittu. Veikkaan, että Kasperilla sama asia, että kyllä sillä jonkunnäköinen voimataso siellä on, mutta sitä mä ihmettelen, että miksei siihen laitettu siihen näihin kun niitä siellä lukuja oli näissä heidän broadcasteissa ja muissa, miksei siellä ollut, että Kasper heittää 8 kilosta moukariin 75 metriä, 9 kilosta 70 metriä ja 6 kilosta 86-7 metriä. Se olisi ollut paljon järkevämpi. Se olisi kertonut enemmän sen miehen niin kuin tasosta, kun puhutaan, että se mun mielestä se on niin kuin jotenkin niin kuin jopa naurettavaa, että sillä laitetaan 1/4 115 kiloa. Mutta ei se naurettavaa, se on provosoivaa. Mutta ei siihen kannata mennä. Siis muistakaa nyt, että se on se, ketä heittää pisimmään, niin se on vahvin. Se on se venäläisten vanha viidakosanonta. Että se ei ole tärkeää, mitä siellä on todella tärkeää, mitä siellä salilla tehdään, koska siellä tehdään se voima sinne, mutta ei kannata lähteä ehkä kopioimaan tai muuta sitä asiaa. Että kannattaa kuitenkin, niin kuin, kyllä Suomessakin moukariheitosta jotain tiedetään, että kannattaa vähän kuunnella, mitä täälläkin Rintaho Artolla paljon tietoa, mitä siellä Venäjällä on tehty, ja OP-harjoittelu on sellainen asia, mitä kannattaa mun mielestä aika tarkkaan seurata ja katsoa, että siellä on paljon sellaisia asioita, jotka on niin kuin tuloksestakin näkee tehty oikein. Okei, en pitänyt kauheasti tuohon, tai mä tule puuttumaan kyllä tuohon treenaamiseen. Yksi asia, mentiin nyt vähän jo ohi tuosta ortopediasta. Haluaisiko joku kysyä minulta niin kuin lääkärinä jotain asioita? Tuomaksella olisi täällä yksi kysymys. Millainen sä näet tässä näin vuosien saatossa, kun liikunnallisuus on yleisesti yhteiskunnassa vähentynyt? Ja itse olen huomannut tuossa yläkoululaisia, kun olen valmentanut tai sen ikäisiä, niin ainakin monissa palloilulajeissa, missä on vielä vähemmän tämmöistä fyysistä harjoittelua, niin todella paljon näitä selän rasitusmurtumajuttuja, niin onko tällaisella yleisen liikuntataustalla kuinka paljon merkitystä sun mielestä tällaisiin selän rasitusperäisiin vaivoihin? No sä kysyit semmoisen kysymyksen, minkä mä olisin voinut sanoakin, että mä ajattelin, että ei se tähän sillä liity. Mä hoitelen päivittäin. Mun käy päivittäin vastaanotolla useampia nuoria. Sanotaan nyt nuorin, jolla on ollut rasitusmurtuma, on 8-vuotias. Ja sitten kun lähdetään siitä eteenpäin, niin periaatteessa se on niin teiniään loputtua, ne vähenee rasitusmurtuma esiasteet ja rasitusmurtumat, nyt on yli 20 niitä on, ja niitä on päivittäin tässä. Mä oon tänään soitellut niitä puheluita vanhemmille ja kertonut, että tämmöisiä asioita on siellä, ja ne kauhistuu, että mistä tämmöinen tulee. Kyllä se mun mielestä tulee siitä, että no okei, jokainen on kuunnellut varmaan noita ja katsellut noita yleisölähetyksiä, jos ei itse ollut kilpailemassa, niin kun siellä kommentoidaan näistä, että arvokisossakin, että kuin monipuolinen tausta menestyneillä urheilijoilla on. Kuin monipuolinen urheilutausta, että siellä on niin kuin lajeja reunasta reunaan niin sanotusti. Kyllä se yksipuolisuus on varmaan se suurin asia. Ja toinen se, niin kuin sä Tuomas sanoit, se liikunnallisuus, että se on vähentynyt, että nykyään nuoret käytännössä, mä en usko, että yksilöurheilijat niin paljon, niitä ei kuljeteta samalla tavalla sinne treenipaikalle ja treenipaikalta pois. Että kyllä siinä aika omatoimisesti mennään, se on hyvä asia, siinä pitäisi mennä pyörällä talvella. Ei tarkoita sitä, että tarvitsee mennä 20 kilometriä, mutta että jos on semmoinen järkevä matka, niin
sinne ei aina vietäisi autolla, vaan ja sitten muutenkin se yleinen liikunnallisuus. Toiset nuoret ei tee yhtään mitään, ja yllätys, niitä ei paljonkaan tässä vaiheessa mun vastaanotolla näy, vaan täällä käy todella paljon urheilijoita. Ja se johtuu siitä, niiden, jotka ei urheile mitään, niin niitä paikat kestää nuorempia jotain, mutta sitten kun mennään tuonne yli 20, 25, 30, sitten niitä rupeaa tulee tänne. Mutta aika harva nuori semmoinen käy tässä minkään rasitusongelman, tässä tämä tarkoittaa täällä mun työhuoneessa nyt, niin aika harva käy täällä mun työhuoneessa nuori sanoo, että hän ei tee mitään, mutta selkä on kipeä, tai jalkaterä on kipeä, tai lonkka on kipeä, tai olkapää kipeä, ja niin edespäin. Se on yksipuolisesta treenistä johtuvaa mun mielestä, että niitä on niin paljon. Ja toki siitä, en mä ole nähnyt kovin montaa kertaa, tai itse asiassa en yhtään kertaa semmoista esimerkiksi, kun itse tuli nuorempaan tehtyä, pelattiin, sitä tarvitaan sanoa street hockeyksi. Eli talvet pelattiin siinä oman kadulla, niin tehtiin joku maalit ja pelattiin jääkiekkoa pallolla tai jääpalloa tavallaan jääkiekkoa. Ja sitten talvet käytiin potkimassa ja melskattiin, hypättiin korkeutta, pituutta ja niin edespäin. Ei ole jos urheilukentällä menee katsomaan, niin eipä näy semmoisia kaveriporukoita, jotka siellä käy, vaan ne näpyttelee tietokoneen tai puhelintaa. Kyllä se siitä johtuu, että niitä ongelmia on niin paljon, mutta se ei periaatteessa tähän kauheasti liity, mutta niin se liittyy, että yksipuolisuus on se, joka niitä vammoja myös tekee. Että se on sama, että jos heittää moukaria pelkästään, niin kyllä niitä vammoja varmaan tulee, mutta jos siinä on jotain muuta, kyllä mä olen sitä mieltä, että 15-vuotiaasta asti urheilu pitäisi olla aika lailla se pitäisi olla myös leikkiä, että se ei pitäisi olla tavoitteellista treeniä, mutta jos 8-vuotias uimari ui 3 tuntia päivässä, niin se on vähän huono mennä sanomaan vanhemmille, että onko siinä mitään leikkimieltä mukana enää, kun siinä on minkäännäköistä. Ja kun vanhemmat tulee tähän sanotaan, että me tehtiin sitä ja me tehtiin tätä, joka käy mun korvaan niin pahasti, että mä en voi sitä sanoa siinä, että sille vanhemmalle, että se on mitään tehnyt, vaan sun lapsesi on tehnyt, tai sä oot pakottanut sen tekemään. Mutta nyt mennään vähän pitkään tästä aiheesta, mutta tulipahan sanottua. Joo, Esa, terve. Terve Marko. Mitä? Terve Marko, täällä Esa. Kysymys liittyen, kun olet tosiaan lääkäriksi lukenut paljon lääketieteestä ja selän rakenteesta, niin onko sun mielestä moukariheittäjän harjoittelu, erityisesti heittopainotteinen harjoittelu, nimenomaan alaselkää kuormittavaa niin kuin kierto vai takaketju, eli ylös-alas suunnassa enemmänkin? No se on molemmathan se on tietenkin, mutta että meillähän tuo alaselän liikkuvuus on kaikilla ihmisillä aika lailla erilainen. Että se ottaa toisilla ihmisillä, jos tulee esimerkiksi niitä välilevyongelmia, niin ne saattaa olla ihan siellä ihan alhaalla, alimmissa nikan väleissä, tai sitten tuossa junktioalueella, joka on niin kuin lannerangan ja rintarangan välissä. Et se liikkuvuusasia on se, joka jonkun verran määrittää sitä, että mihin se rasitus eniten tulee. Mutta en mä näkisi, että heittoharjoittelu sillain on niin kuin sen enempää, jos lihakset on kunnon, niin sen enempää kuormittavaa nuorelle ihmiselle kuin mikään muukaan laji. Et monesti tulee sit iskutus, tuossa lentopallossa tulee, niin kuin koripallossa tulee paljon hyppyä, se iskutus on ehkä vielä pahempi kuin tuommoinen kierto tai ylä-alasuunnan niin rasitus. Riippuu tietysti, että mikä se selän asento on, että jos siellä on niin kuin vähän semmoista, puhutaan kyfoosista, eli se on vähän no ne hartiat pitää olla siellä rentoon, kun heittää, että jos se on semmoista pyöräytyvää, niin kyllä sen ylä-alasuuntaankin ottaa, mutta kyllä ne kierrot tietysti eniten, mutta niin kuin mä sanoin, niin en mä pidä sitä lainkaan niin hankalana asiana kuin iskutus. Niissä lajeissa, jos on paljon iskutusta, lentopalloa ja koripalloa, niin, ja on pitkiä ihmisiä, niin niissä on aika paljon selkäongelmia. Ei moukariheitossa mä näkisi, että se on jos on lihakset kunnossa, niin ei ole kyllä palvelulajissakaan sitä ongelmaa, mutta en mä usko, että se niin kauheasti sitä kuormittaa. Kuormittaahan se, mutta niin, että se olisi jotenkin niin kuin vaarallista tai muuta, niin ei ole kyllä. Mites sanoit kuitenkin, että alaselkäongelmat on yleisimpiä. Mistä se sitten tulee, miksi ne alaselkä sitten siellä niin muuttuu ongelmalliseksi?
No kyllä se on se, että ne tukilihakset ei ole riittävän vahvat. Edessä vai takana, jos puhutaan etuketju, takaketju tai kiertävät? Niin, kyllä mä olen sitä mieltä, että ne on niin kuin vatsalihaksen tärkeimmät. Ja mun mielestä, jos pyssäreiden kanssa puhutaan, niin ne puhuu hyvin paljon niistä pikkulihaksista, mikä siellä on. Mutta se on totuus se, että kun se sen selän aukaisee, niin ne pikkulihat, puhutaan ne stabiloivat lihakset, niin ne on paperin paksuset. Ne on tuommoisia, kun ottaa normi A4-arki, niin ne on niin paksut ne lihakset. Verrattuna siihen, jos ottaa semmoisen kunnon selkälihasköntį, joka on niin halkaiseltaan parhaimmillaan 10 senttiä, niin, ja samalla vatsalihakset, sixpack on, niin kyllä ei ne niin paksut ole, mutta kyllä siellä on niin kuin useita senttejä paksua lihaksia, niin mä olen vähän sitä mieltä, että okei, se kysymys ensin, kyllä vatsapuoli on tärkeämpi kuin selkäpuoli. Vatsapuolella tuki tulee enemmän kuin selkäpuolella. Se ihminen tekee selällä, sen noukkii maasta kaikki ja niin edespäin, niin se tekee selällä paljon enemmän töitä kuin etupuolella. Et vatsalihaksia pitäisi mun mielestä treenata enemmän. Jos ajatellaan, niin 2 suhde 1, 2 sarjaa vattaa, 1 sarja selkää. Ja sitten kiertäjät tietenkin heittäjällä on tärkeät. Ja sitten ne täytyy olla symmetriset. Et molemmin aika usein niin moukariheittäjällä on hyvinkin toispuoleiset vahvat nuo lihakset. Se oikea puoli on vahvempi kuin vasen. Mutta vatsapuoli on tärkeämpi kuin selkäpuoli mun mielestä. Ja miksi tulee niitä ongelmia? Siksi, että ne lihakset ei ole riittävän vahvat. Jatkaisin vielä, jos muut ei kysele, niin minä alan tykittämään. Miten sitten, jos mietit, tiedät lajista niin paljon, että osaisit sanoa niin kuin ortopedin näkökulmasta tai fysioterapeutin näkökulmasta sitä, että jos vatsaa reenataan enemmän, niin onko siinä minkälainen balanssi järkevää? Niin kuin, onko se staattinen voiman tai niin kuin pito vai niin kuin voiman tuotto? Melkein itse tiedän vastauksen, mutta mikä se on ortopedin näkemys? Kyllä mä näkisin, että molemmat tietysti täytyy olla. Kyllä staattinen pito on tietenkin, jos ajatellaan heittämistä ja heittoa, niin staattinen pito on tärkeämpi, mutta se, että se dynaaminen liike siihen niin vatsalihakset ei vahvistu pelkällä staattisella treenaamisella. Lajivoimaisesti kyllä. Pito pysyy parempaa, mutta ei semmoista, en tiedä onko semmoista liikettä, on tietysti nykyään keksitään kaiken näköisiä juttuja, niin staattistakin treeniä pystyy tekemään ja sehän periaatteessa heitto on sitä koko ajan. Että se niin kuin, kuitenkin niin kuin moukariheitto on kuitenkin semmoinen laji, että siinä tarvitaan paljon lajivoimaa ja niin kuin nyt ollaan nähty just näistä ihmisistä, esimerkiksi Kasperista just, että ei se vaadi sitä 200 kilon raaka rinnanvetoa tai mitään muuta. Et se vaatii vaan niin kun hyvät lajivoimaominaisuudet ja sitten sopivaa treeniä. Että toki en nyt jotenkin, niin mulla on vähän vaikea uskoa ihan kaikkia asioita. Mä olen vähän skeptikko, että ei ole tehty tietyn tyyppistä treeniä. No, olen kyllä kuullut, että joka paikassa leirilläkin ne treenaa kyllä niin kuin sanovat, mutta kyllä se jonkunnäköinen perusvoimataso siellä pitää olla. Mutta silloin kun mä olen itse heittänyt, niin jos muistatte semmoisen heittäjä kuin Tibor Kesek, unkarilainen kaveri, niin se sanoi, että mä kysyin, että tai näitä puheltiin, hän ei kun kovin hyvää englantia puhunut, mutta jostain voimatreenistä muista, niin hän sanoi, että hän on 220 kiloa vetänyt raakan rinnan. Mutta sanoi siihen perään sitten, että okei, 180 kiloa riittää, kunhan se tulee riittävän nopeasti. Mutta sitten kun ruvetaan puhumaan niin kuin 100 tai 120 kilon rinnanvedoista, niin ne on tultava sitten niin kuin rukkane. Ja mä en tiedä, onko siitä sitten enää mitään hyötyäkään, jos vedetään 100 kiloa ja heitetään 80 metriä moukariin. Mä en oikein tiedä, onko siinä kovin niin hyödykästäkään muuta kuin palauttavana treeninä tehdä sitä, että onko se edes niin kuin järkevää, mutta okei, mä menin taas vähän väärää asiaa, mutta sä kysyit siis siitä, mitä sä kysytkään, mä menin aika pitkä. Eli nyt jos puhutaan niin kuin vatsalihaspainotteisesta koreharjoittelusta, niin se oli oikeastaan siihen, että staattisuus on tärkeämpää kuin varsinainen dynaaminen voimantuotto siellä etuketjussa. On se varmasti, mutta kyllä niin kuin jos keskivartaloa treenataan, niin kyllä moukariheittäjä kannattaa paljon käyttää niin kuin painoja siinä. Raskaita moukareja pyöritellään niin edespäin. Se vahvistaa kyllä keskivartalon
niitä lihaksia kuin pitää. Mutta kyllä mä olen sitä mieltä, staattista voimaa tarvitaan enemmän. No joo, mä nyt vielä vähän ortopedina, mä rupean puhumaan vähän niin kuin ex-smoker heittäen muutama asia haluan sanoa, mutta nyt kun siitä treenataan kovaa, niin varsinkin naisurheilijoille pitää tämä sanoa, mutta samalla kuuluu miesurheilijoille, että kaikki sen tietää, sen proteiinitarpeen, mitä siitä puhutaan, että sitä pitää olla 2 grammaa, sitä on joskus syöty 2 grammaa per painokilo kohti, mutta jos painetaan 110 kiloa ja täytyisi 200 grammaa proteiiniä saada päivässä, niin aika vaikea, että se osaa mistään tavallisesta ruuasta. Kyllä siihen pitää niin kuin lisäravinnetta ottaa aika lailla, mutta että onko se 2 grammaa oikeasti se määrä, mitä tarvitaan, niin tutkimusten mukaan kyllä, mutta mä jotenkin niin kuin, siinä voi olla ehkä aste liikaa sitä, mutta ei se haitallista ole. Ravinto on hirveän tärkeä osuus, että on aivan turha treenata, jos ravitse, siis ruoka ei ole riittävän ravinnerikasta. Mä sitä sanon, että joskus saa syödä niin kuin roskaruokaakin, mutta kyllä se pitäisi olla niin kuin semmoista turvallista perusruokaa, missä on paljon proteiinia, mielellä vaaleita lihaa, tai sitten jos ei lihaa syö, niin mä en tiedä, mistä kasvissyöstä proteiinia kovasti saa, mutta purkista nyt sitä ainakin saa. Että kyllä se proteiinimäärä pitää olla hyvä. Mun mielestä jokaisen urheilijan pitäisi olla vessassa aamulla, kun menee, niin siellä pitäisi olla puntari. Ja sen joka aamu se perusaamutoimiin kuuluu se, että käydään siinä puntarissa ja katsotaan paljon se paino siellä on. Että jos kovaa treenikauteen näyttää, että paino lähtee alaspäin menemään, niin mun mielestä on turha treenata. Että ei se saa siinä vaiheessa lähteä. Se on eri asia, ei ylimääräistä kauheasti kannata olla, että sen painon voi pudottaa kyllä muutenkin, mutta ei sitä kannata niin kuin treenin aikana, silloin kun treenaa kovaa, niin pudottaa, koska se lähtee sitten kyllä lihaksista se voima tai se paino, että ei se lähde rasvasta koskaan silloin kun treenaa. Että se pitää ja sitten niitä kaiken maailman rasva polttaa ja muita tommosia treenejä, mutta en mä usko, että en kukaan muu heittänyt sillä treenaa, että ruvetaan rasvaa polttaa, vaan se, että tulisi lisää voimaa ja jämäkkyyttä. Et silloin kun paljon treenaa, niin ei saisi oikeasti niin kuin paino pudota. Se pitäisi huolehtia kyllä jokaisen, että se puntarikäynti olisi aamuun semmoinen hyvä asia. Samoin sitten tietenkin niin kuin... No, kerro. Tuomaksella olisi kysymys. Tuli mieleen nyt ravinnosta, tuli mieleen lepo ja tämmöinen, mites yleisesti ottaen sun kokemus autojen istuimet ylipäätänsä ja sängyt, että olisiko niistä jotain vinkkejä antaa kuulijoille, että mikä hyödyttäisi sitä selän palautumista eniten? No, niitähän on olemassa siis ortopedisia penkkejä autoihin. Ja mäkin olen niillä joskus istunut ja se nyt tietysti, jos autossa viettää aikaa niin kuin tunnin päivässä, niin mun mielestä se on nyt ihan sama mikä se penkki on. Mutta se, että talvella kun treenaa ja tulee sieltä treeneistä, niin ei nahkapenkillä istuminen on kyllä murhaa sitten siinä selällä. Että tarkoittaa siis sitä, että kun on pakkasta 5 asteet ulkona ja istuu kylmällä nahkapenkillä, niin en sitäkin kyllä suosittele. Kyllä se täytyisi olla niin jollain tavalla kyllä jokainen se tietää, se tuntee, kun vähän on niin ehkä nihkeä selkä, kylmä, vähän ehkä hikinen vielä selkä ja sitten istuu autoon, niin se märkä kylmä ja sitten se kylmä nahkapenkki, niin se on kyllä sellainen yhdistelmä, että jos ei sitten tule selkäongelmia, niin sitten ei tule mistään. Että enempi mä kiinnittäisin huomioon, mitä sen penkin päällä on. Että siinä olisi joku semmoinen, joko solumuovi, joku karva tai joku muu, että ei sitä kylmää saa heti sen treenin perään siihen selälle. Että ei se tietysti, niin kun, kyllä mä olen sitä mieltä, että nykyautoissa ainakin sellaiset penkit, että se riittää ihan hyvin, minkälaiset ne on, että niiden kanssa niin kun pystyy olemaan se lyhyen ajan. Toinen asia on sitten se sänky. Että se sänky pitää, toiset ihmiset tykkää kovista sängyistä ja toiset tykkää pehmeistä. Ja sitten kun menee tuonne jonnekin tai ostamaan sitä sänkyä, niin siellä on kyllä montaa vaihtoehtoa. Ja
Ja yleensä ne myyjät mielellään myy sen kalliimman sieltä, mutta ei se välttämättä se kallein ole se paras. Että se paras sille selälle, se paras sänky on se, joka tuntuu parhaammalta. Meillä on kaikilla niin erilainen, niin ne mutkat siellä rangasta, puhutaan kyfoosista lordoista, eli se alamutka, se hyppyri ja alaselässä, niin toisilla on ihan merkittävästi iso, niin kuin reilumpi se mutka siellä. Siis mä sanotaan se on lordoosi nimeltään, niin se on merkittävästi reippaampi toisilla kuin toisilla. Toisilla on ihan suora, toisilla on merkittävästi isompi. Ja niille ihmisille sopii kaikille erilainen sänky. Ja mä olen sitä mieltä, että se sänky, joka tuntuu hyvältä sinne selälle, se on paras. Ei ole olemassa semmoista Hestelsin sänkyä, joka niin sopii kaikille. Se pitää niin kokeilla. Tyydyttikö vastaus? Joo, kyllä, kiitos. Sitten vielä jatkan tuosta, että miten sitä selkää pystyisi mahdollisesti palauttelemaan. Että itse olen kokenut joskus, että vesijuoksu on hyvä tämmöinen dekompressio ja sitten välillä kevyt roikkuminen tekee ihan hyvää ja henkilökohtaisesti tykkään tehdä noita selkäpenkissä aika paljon toistoja viikoittain, että kuuluu alkulämmittelyihin ja sitten vähän tuntilla vaikka lopuksi ja heittoreenin jälkeen ja myös näitä vatsalihas rutistuksia erilaisia ja erilaisia tämmöisiä koreliikkeitä. Mutta mitä mieltä olet tämmöisistä niin kuin roikkumisista tai muista palautuskonsteista sinne selkään? No on just semmoisia, kun sä oot kokenut ja sä tiedät, mitä pitää tehdä. Pistä ne nuoret tekee noita samoja asioita, kun sä näet. Ne on juuri niitä, millä se palautuu se selkä. Semmoisia ihan niin kuin, siis lämmittelyä, keskivartalon lämmittelyä ennen treeniä, juuri niin kuin sä teet. Sitten tekee sen treeni, joka rasittaa sitä selkää, palauttelee vastaavaa treeniltä tai jollakin. Se voi palauttaa, niin kuin mä vähän sitä mieltä, että se tämän Bondartsukinkin se systeemi, että heitetään pitkiä heitotreenejä ja sitten siihen päälle tehdään tämmöinen kevyt puntti, niin se kevyt puntti on nimenomaan sitä varten, että ne paikat palautuu. Sekä selkä että muut lihakset, niin se olisi niin kuin palauttavaa harjoittelua siihen. Että se olisi seuraavan päivän taas niin kuin valmis siihen heittotreeniin. Että se, on niin kuin, se ei ole voimaa, sille ei haeta voimaa, vaan se haetaan nimenomaan sitä palautusta. Ja sitä roikkuminen on hirveän hyvä. Se vetää niitä välilevyjä tavallaan, tai nikamia irti niistä välilevyistä, tulee sitä pituutta lisää. Tuommoisen jumppapallon päälle vattalaan makailu on yksi hyvä. Ja sitten ihan tämmöistä kevyttä tosiaan keskivartalo sekä vattaa että kiertäjiä. No kiertäytyy myös vatsalihaksia, mutta vinot vatsalihakset, suorat vatsalihakset ja sitten selkälihakset. Kaikki kannattaa kyllä joka treenin jälkeen. Se on just sitä, mitä sä oot niin Siperia, tai no sä oot varmaan sitä miettinytkin, mutta Siperia on opettanut, että ne on parhaita ja niitä kannattaa tehdä. Joo, kyllä. Ja varmaan jokaisella vähän ne omat liikepatterit siellä mukautuu, mutta itse tykkään keskivartalotreenissä nimenomaan siitä, että mä en jystä vaikka 3-6 sarjaa jotain yhtä liikettä, että mieluummin mä teen vaikka 5 tai 6 erilaista liikettä ja teen 1-2 sarjaa kutakin. Juuri näin, monipuolisuus. Juuri se. Se on, niin kuin, se on mun mielestä A ja O, että se aika usein näkee sitä istumaan nousua tai no, voi olla, että on nähnyt itse peilistä liikaa, tehnyt niitä samoja liikkeitä paljon. Kyllä se monipuolisuus, että vaikka se pitää se liike on sellainen, että se ottaa sinne oikeaan paikkaan, että se tuntuu, että tämä on nyt hyvä liike tuonne mun keskivartaloon, että se voi tuoda vähän voimaa ja se palauttaa. Mutta se, että mennään niin kuin laput silmillä ja tehdään yhtä liikettä, jota joskus tehtiin aikoinaan, niin toivottavasti semmoinen on jo ohi, että semmoista ei enää, että silloin aikoinaan oli liikkeen niin kuin rinnanvetokyykky ja sitten tehtiin suoria vatsalihaksia ja muutama kierto ja sitten lähdettiin kotiin. Että toivottavasti se aika on ohitti, että nyt tehdään monipuolisemmin asioita, heitetään paljon painoa ja niin edespäin, mitä tosiaan ne venäläiset ja muut tekee. Että sen verran mä siihen nyt vielä, mun on pakko se, kun mun tuli mieleen, palautuu siihen Itäblogin tai Bondartsukin filosofiaan niin, että nehän kaverit, niin, se on niiden työ, se moukoreheitto silloin aikoinaan oli. Ja kuvittelen, että tämä Kasper tekee suunnilleen samanlainen, niin ne heittotreenit ja kaikki treenit on hirveän pitkiä. No siis, siellä ei ole mikään kiire mihinkään, ne kestää 3, 4, 5 tuntia. Siellä heitetään iso määrä heittoja, 50 plus.
heittoja pihalla ja tehotkin väliin aika reippaat, ei tietysti kaikissa, mutta eri moukareita heitetään tietty aika, 2-3 viikkoa, 2-3 kuukautta, sitten kun se kehitys pysähtyy, niin sitten mennään seuraavaan treenisysteemiin, mutta se, että se fokus on siinä heittämisessä. Ja mun mielestä ei ole ollenkaan väärä asia, mutta täytyy muistaa, että se ei todellakaan sitten niin kuin ole pelkästään sitä, se kyse tietty määrä voimaakin pitää olla. Niin kuin se, että ruvetaan heittämään, heittotreeniin kuuluu, mä en jotenkin niin kuin, mun mielestä 15 heittoa ei ole heittotreeni. Se on mun mielipide. Jos katsoo, tai mä oon niitä nähnyt, kun ne kaverit heittää. Muistan yhdenkin vuoden, jossa arvokisoissa oltiin, kun tämä Puolan kaveri Tsiolkovski, kaljumies, muistatte varmaan, niin se voitti maailmanmestaruuden ja sitten seuraavan päivän mä olin siellä treenaamassa, niin se tuli sinne heittokentälle, heitti 3 tuntia siinä. Ja vaan niin maailmanmestaruuden kunniaksi. Seuraavan päivän että täytyy muistaa se, että se pitää kuitenkin treenata, että ei tunnin heittotreeni ole heittotreeni mun mielestä. Ja nyt tähän kohtaan sanon vielä sen, tai kysyn, kuinka monta moukari itse heittäjää on paikalla? No en mä voi kysyä kuinka monta, mutta kysyn kaikilta, jotka kehtaa vastata tähän. Montako teistä käy ulkona säännöllisesti heittämässä talvella? Mä käyn. Kuinka usein? Minä myös. Kuinka usein? No jos riippuu vähän kelistä, mutta pyrin silleen niin kuin kerran viikkoa, kerran 2 viikkoa, mutta poimin sieltä semmoiseen kelillisesti mukavan päivän, että ei tuulisi hirveästi ja olisi niin kuin siedettävää olla siellä hiukan aikaa. Sä käyt siellä lentokentän takana heittäessä? Joo, ja Kati myös. Joo. Entäs muut? Joka toinen viikko. Joka toinen viikko. Kuka kävi? Raution Petri. No, joo. Entäs muu? No Johanna on pyrkinyt siihen kertaviikkoon, mutta kuitenkin näitä selkävaivoja on ollut välillä, niin se kylmä ei ole ihan hirveän hyvä. Niin kyllä pyritään ainakin, jos ulos mennään, niin valkkaamaan se vähän lämpimämpi keli. Joo, se tietysti meillä on täällä, että eihän sinne voi mennä niin kuin joka kelillä ja lumisateella ja järki pitää olla kädessä, mutta kyllä niin kuin, kuunnelkaa nyt, kun Tuomas on kokenut heittäjät, mitä pitää tehdä. Että mun mielestä, niin kuin jos siellä ei kerran 2 viikkoa käy, joko kerran viikko, kerran 2, se täytyy tietää se taso, mikä se on. Että vaikka Porissakin on sellainen tilanne, että sehän koppi ei ole lämmin, eihän ole. Mutta aika monessa paikassa. Onko se nykyään lämmin? Se on lämmin. Siellä on sähköpatterit, että se on siitä mukavaa, että siinä pääsee kyllä sit vaihtelee paitaa ja lämmittelee. Että se on hyvä juttu. Et kun on sitten toisia sellaisia paikkoja, missä on myös, että pystyy niinku heittämään, lämmittelee esimerkiksi sisällä jossain hallissa tai jossain muualla, niin kyllä mä olen sitä mieltä, että se ulkoheitto on niin kuin äärimmäisen tärkeä. Vaikka se, Johannakin sanoi, että selkään käy, okei, pitää lämmitellä hyvin ja pitää käyttää järkeä siinä, että jos on selkä kipeä, niin sitten kannata mennä. Tietenkään, mutta semmoisessa tilanteessa, että keli on sopiva ja muut, niin se täytyy katsoa vähän ennusteita ja muita, että mitä pystyy menemään. Mä juurikin ennen kuin tämä alkoi, niin juteltiin Paasosen Esan kanssa. Ja kaikki varmaan tuntee Paasosen Esa ainakin jollakin tasolla, niin Esa heitti itse aikoinaan ja heitti samaan aikaan kuin Tiaisen Jussi, ainoa meidän olympiavoittaja. Ja ne rakensi Jussin kanssa sinne Lappeenrantaan tämmöiseen suulin, missä ne kävi tavallaan sisäheittämässä. Kova homma oli kuulemma sen suulin teko ja ne heitti siellä sisällä ja Jussi heitti 2 vuoden peräkkäisiä välillä aina siellä suulissa ja totesi sen jälkeen, että paskat, että siitä ei ole kyllä mitään hyötyä, jonka jälkeen se mies heitti kaikki heitot pihalla ja Lappeenrannassa joskus aina kohtalaisen kylmä varmaan, niin Jussi heitti vain ulkona sen jälkeen, että
En mä sitä tarkoita, pitää järkikäytöllä kärsiä, mutta sekin, että ei heitä ulkona pelkästään, eikä heitä pelkästään sisällä, vaan pitää löytää sellainen järkevä välimuoto siihen. Ja tuo on mun mielestä aika hienoa, että kerran viikko, kerran kahteen, jos pystyy siellä käymään ja katsoo sen tason, mikä se on, että se voi se heittotreenin tehdä sillä, että käy heittämässä talvella sen 15 heittoa siellä. Ja jos ajattelee, että heitän sen jälkeen vähän jotain, niin menee vaikka sisäpaiskiin sen jälkeen, jos on mahdollisuus. Mutta se, että jättää sen ulkoheiton vallan pois sen takia, että on kylmä koko ajan tai on jotain semmoista, niin ei, mun mielestä se ei palvele ketään. Että kyllä mä tiedän, että OP aikoinaan, Karjalaisen OP heitti kesälläkin paljon sisällä. Eikä se ollut huono asia, mutta se ei heittänyt missään tapauksessa kaikkia heittoja sisällä. Sitä katsottiin koko ajan, missä taso on. Ja sitten, että se irtiotto pitää osata myös sisäheitossa ottaa oikein. Että aika usein, jos heittää pelkästään sisään, niin se katoo se todellisuus. Että paljon se leka oikeasti lentää. Että ei se pressun pauke kerro yhtään mitään, vaikka niitä tarinoita kuulee, että pressu paukkuu taas siihen malliin, että kyllä ollaan kauheassa kunnossa. Kyllä mä muistan itsekin sen asian. Mutta ei se niin vaan ole. Olen mäkin käynyt heittää 28 asteen pakkasessa Heikkilän Pasin kanssa aikoinaan tämä Pirkkalas. Käytiin heittämässä, tai se talvi heitettiin kokonaan pihalla, mutta ei siinäkään mitään järkeä kyllä ole. On kyllä ja sitäkin mieltä, mutta jokainen tietysti ajattelee itse, mä olen sitä mieltä kuitenkin, että se ulkoheitto on hirveän tärkeä, että vaikka se käy sinne selän päälle, niin katsoo sen hetken, että jos on selkäkipeä, niin ei mene sinne väkisin, mutta muuten niin se on erittäin hyvä, että tiedetään, missä kohtaa mennään. Mun mielestä tärkeä asia. Pysyy ne tehotkin niin sisäheitoissakin riittävän kovina. Okei, vielä. Niin. Marko, mulla on sulla välikysymys. Poiketaan vähän tästä ulkoheittamisesta siihen. Puhuttiin niistä vatsalihasten tärkeydestä. Mitäs mieltä oot? Tuossa on ollut erilaisia tutkimuksia näistä lonkakoukistajista ja näin, niin itsellä on semmoinen ollut, että silloin kun mä olin joku 20, niin alkoi, eli siitä on 17 vuotta aikaa, niin oli semmoinen trendi vähän, että pitäisi tehdä jalat vapaana se vatsat, että se kävisi vaan tuohon niin sanottuun sixpackiin, mutta itse olen kokenut eniten hyötyä siitä, että pitää jalat kiinni ja semmoisella sopivalla kuormalla tekee niin sanottua kiintovatsaa, että tulee tuossa lonkankoukistaja mukaan siihen. Niin voisitko sä selittää vähän, mikä se lonkankoukistajan funktio on sen alimpien nikamien kannalta? No joo, nyt kun mulla olisi kuva, niin mä näyttäisin, mutta mulla ei ole kuvaa siitä, mutta se on, ainakin ne, jotka on käynyt täällä mun vastaanotolla, niin mä oon niillä ainakin näyttänyt sen. Siis rankahan on, jokainen tietää, mikä näköinen on selkäranka. Se sixpack on itse asiassa siinä on, niin kuin, on ranka, sitten siinä etupuolella on aortta, sitten siinä on suolet ja sen jälkeen tulevassa vatsalihaksi. Se etupuoli on tavallaan niin semmoiselta tietyltä pätkältä, niin kuin, siellä ei ole mitään lihastukea suoraan siinä rangan ympäri, mutta sivuissa kulkee paksut putket. Se on ihmisen sisäpileen se lonkan koukistaja ja ne putket on ihan siinä rangan vieressä kiinni. Ja sen lonkakoukistajan niin kun se stabiloiva ominaisuus on hyvin merkityksellinen. Tarkoittaa siis sitä, että kun vatsalihaksia kun tehdään, lonkakoukistajat vahvistuu automaattisesti. Ei oikeastaan semmoista liikettä ole, että ne ei vahvistu. Se ei ole huono asia, että ne vahvistuu, koska ne vahvistuu ehkä parhaiten niin just kun pitää ne jalat siellä puolapuitten tai jonkun muun tuen alla. Niin silloin tulee sekä vatsalihaksia että niitä lonkakoukistajia. Ne lonkakoukistajat on hyvin merkityksellistä, koska siellä on niin kuin nikamassa lähtee sivuhaarakkeet sivuille. Ja niiden sivuhaarakkeiden takapuolella, eli selkäpuolella on ne paksut selkälihakset, ne putket, mitkä siellä näkyy. Ja niiden sivuhaarakkeiden etupuolella on nämä, jokainen tietää, kun on katsonut, porsaan sisäpile, jokainen tietää, minkälainen se on. Meidän ihmisen sisäpile ei ole kauheasti siitä paksumpi. Tietysti voimanostaja se on niin kuin naudan sisäpile, kyllä. Anteeksi, noilla voimamiehillä, siis podareilla ja muilla. Ja kyllä mokerheittäjälläkin se aika vahva siellä, mutta sanotaan, että se on siihen väliin jotenkin. Mutta se putki tai se sisäpile on sen poikkihaarakkeen etupuolella.
ne tukee ne molemmat, ne on yhtä tärkeitä sen rangan tukemiseen, se sisäfile, eli se lonkakoukistaja, että se ulkofile, joka on sen pitkä selkälihas. Se on, nyt kun olisi kuva, niin se kertoisi enemmän kuin mun porilainen tapa puhuu siitä, mutta se on juuri niin, että ne tukee, siis ne on hirveän tärkeitä lonkakoukistajat siellä. Vähintään yhtä tärkeitä selkälihakset. Näetkö sä, kun mä ajoin ihan Google-näyttöä, mä en tiedä, onko näistä kuvista apua, mä pistin vaan lonkankoukistaja. Vartois nyt. Joo, Voidaan laittaa myös toinen hakusana, jos no osaat joo, sanoa. siis jos olisi magneettikuva, mutta ei siitä tähän esiin nyt saa, mutta tuossa näkyy ne lonkakoukistajat, millainen ne on tuossa jos katsoo esimerkiksi, mikä kuva tuossa nyt olisi kaiken paras. No jos katsoo vasemmalta puolelta tuo toinen ylhäältä tuo kuva, lukee osteopatia ja niin edespäin. No nyt niin, ei tämä vaan. Niin siinä näkyy nyt millainen tuo ei oikeastaan ole ihan todellisen näköinen, mutta näkee, että tuo on siellä, tämä on tuossa, jos katsotte noiden lihasten yläpuolella, tuolla näkyy nuo rangas, missä on ne pienet nökäreet, eli ne poikkihaarakkeet. Tämä lihas lähtee niiden poikkihaarakkeiden niin kuin täältä vatsan puolelta. Ne tukee sitä rankaa täältä niin kuin sivuista. Ja sitten ne isot putket. Löytäisitkö sä sieltä, miten mä löytäisin itse täältä semmoisen kuvan? Osaatko sä sanoa jonkun hakuun? Laitas Lannerangan MRI. Okei. Tuosta katsoo esimerkiksi ylärivistä toinen vasemmalta kuva. Saatko sä siihen? Tämä. Niin. Katsotaan, jos mä vielä klikkaan, saako se vielä suuremmaksi. No ei mennyt, mutta no tosta zoomataan tolleen. No. Tämä ei ollutkaan niin hyvä. Katsotaan, missä se näkyy nyt. No oikeastaan, nyt se meni onnekin. Oli toinen kuva. Tuliko täällä alta täältä jostain? Anna se on nyt hetki paikallaan, nyt on niin kauhean so. Nyt lukee vasemmalla puolella toiseksi yli rivi, ensimmäinen kuva vasemmalta, se. Tämä. Niin, ja sulla on just se sormi oli just siinä lonkakoukistaan, eli tuossa keskellä, no tuossa nyt, jos te katsotte tätä kuvaa nyt tässä, mikä suurennettiin, niin näkyykö mitä mä näytän? Ei näy. Ei näy. No siinä on keskellä se pallukka, se on poikkileikkaus tuosta. Se, missä on 32,2 milliä siellä yläreunassa. Sen yläpuolella on 32,2 milliä, se on aortta. Ja sen alapuolella tämä vaalea on selkänikama. Ja sen nikaman molemmin puolin näette tuommoiset tummat klompit. Saako sä laittua sormen siihen? Joo, eli nämä. Nämä on ne lonkan koukistajat. Ne tulee tuon rangan vierelle tuohon sivulle. Ja ne on äärimmäisen tärkeät sen stabiliteetin kannalta. Et se selkälihas ei tässä näykään, se on tuolla tavallaan alempana sitten, tuommoinen samanlainen, missä se näkyy sitten parhaiten. Ei tässä ole sellaista kuvaa, missä se näkyy hyvin, mutta että, niin kuin näette, niin se on tuon nikaman vieressä molemmin puolin, se nikama on niiden välissä. Näiden sisäfileiden tai näiden lonkakoukistajien vahvuus on keskimääräistä pienempi, että jokaiselle motorheittäjällä se on isompi. Ja se tukee, se on hirveän tärkeä lihas. Siitä kannattaa myös reenata, että se reenantuu siinä samalla, kun tekee vatsoilla. Okei, muita kysymyksiä. Sä olit sanomassa vielä jotain, jos oli joku aihe, mistä sä haluaisit puhua ennen kuin mä keskeytyn tällä lonkakoukistajateemalla. Niin, mä nyt olisin puhunut sen verran vielä tuosta harjoittelusta, että sitten kun tulee niin paikat kipeäksi, tuli siitä ulkoheittämisestä vähän mieleen, ei saa hakata sitten sitä päätä seinään. Jotkut varsinkin urheilijat on sellaisia, jotka ajattelevat, että ei tämä kipu ole mikään merkityksellinen. Niin selästä kun kipu tulee, niin se ei oikeastaan yli viikkoa saisi olla.
varsinkin urheilijat. Jos tuntuu, että se selkä kipeytyy ja se kipeytyy treeneistä, niin kyllä se kannattaa, niin kuin mä sanoin aluksi, niin se kannattaa kyllä kuvauttaa ja katsoa, ettei tee niin kuin enempää hallaa sinne. Kun hyvin pienellä levolla tai pienillä toimenpiteillä, pienillä käsittelyillä, nimenomaan lonkakoukista ja venytyksillä, tämmöisillä lanneran alaosan käsittelyillä ja muille päästään aika pitkälle. Se kannattaa kyllä muistaa. Siis sairaana tai kipeänä ei saa mennä treenaamaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Mutta semmoinen terve kipu siellä lihaksissa tietenkin pitää olla. Ja sitten jos siellä on kunnon vamma, niin sitten pitää oikeasti, niin kuin toi Kerokosken Mika puhuu ensi viikolla, ja koska se on tässä seuraavaksi, kun teillä on tämä chatti, niin Mikael on sitten siellä, no se on siellä Porin alueella, tietää kyllä näistä asioista merkittävän paljon. Mika kannattaa kyllä sitten konsultoida Porin alueella, ja joka alueella on omat hyvät fyssarit, ne kannattaa myös ottaa niin kuin selvää, että on semmoinen ihminen, johon pystyy luottamaan, että ihan kaikkiin fysioterapeutteihin kaikille ei voi mennä, että kaikenlaista tietoa ei ole. Jarmo. Niin. Sopiiko? Niin, sä Marko valotit äsken lonkan koukista, niin mun mielestä Tuomas oli hyvä kysymys, eli tarkoitiko sä Marko niin myöskin sitä, että niin mä oivasin tuon Sepen kysymyksen, että nyt nimenomaan niin vattalijaksi, niin lähtökohtaisesti olisi hyvä, että huomioi sen, että jalat on kiinni joko kulmassa ja painoa, että tavallaan kun, eikö se lonkan koukista, niin se menee niin tuonne jalan suuntaan, eli saisi sen niin kuin paremmin kohdistettua nimenomaan sen lonkan koukistajan sen reenin, ettei ainakaan kaikkea tekisi, niin kuin sanotaan, että jalat vapaana näitä vattalijaksi. Joo, juuri näin, mutta se, niin kuin mä sanoisin jossain kohtaa sen, että kannattaa, niin kuin Tuomas sanoi, hän tekee jotain yhtä liikettä 2-3 sarjaa vai millainen se oli. Juuri niin, että vatsalihaksiakin tehdessä, niin toisissa liikkeissä pitää ne jalat vapaana, toisissa pitää ne kiinni, pitää ne siellä puolapuissa 90 asteen kulmasta tai siellä alimma puolapuu alla, mutta monipuolisesti siis. Se, että jos tekee yhtä liikettä, niin se yksi liike kyllä vahvistuu, siinä voi heittää 50 kiekkosin niskataan ja pystyy kyllä tekemään, jos haluaa kehittää tietyn tyyppistä liikettä, mutta se, että kun se moukarheitossakin se tärkein liike on sen moukarin kanssa, että olisi mahdollisimman monipuolisesti, että se ottaisi mahdollisimman moneen lihakseen, moneen osuuteen siitä lihaksesta. Mun mielestä se, että osa vapaana ja osa kiinni ollen, niin silloin ne vahvistuu. Ja se vahvistuu kyllä se lonkakoukistajan lihas myös siinä, että jos ne jalat ei ole kiinni missään. Se kyllä vahvistuu siinä samalla tavalla. Sitten kannattaa myös tehdä niin, että ei tee pelkästään sitä, että tekee niin kuin tavallaan istumaan nousuja, vaan esimerkiksi dippipenkissä, jokainen tietää dippipenkin, mikä se on, niin siis ihan alhaalta jalan nostoja. Roikkumalla, kun heittää jalat varpaisiin 10 sarjaan, sitten voi sanoa, että ei paljon tarvitse vatsalihaksia enää tehdä. Mutta sekin kohdistuu tietysti vain tiettyihin alueihin. Sitten on kiertäjät täytyy olla mukana myös. Morjesta, tässä on Ilmari. No niin. Kysymys vielä tuohon. Morjesta Marko. Moro. Tuohon väärään suuntaan treenaamisesta, että kuinka paljon sinne kannattaisi tehdä tuohon väärään suuntaan harjoitteita? No, niin kun jos ajattelee, että pyritään siihen, että lihakset olisivat symmetrisen vahvat, niin jos ajattelee, että tekee heittotreenin, niin jos tekee niin kun esimerkiksi painonheittoja tai tekee painolla tai mä tein paljon aikoinaan hyvin raskaalla moukarilla niin kuin alkupyörityksiä pelkästään, jollakin 15 kilo tai jopa 20 kilon levyllä. Niin aika paljon tekee, kun tekee sitä oheistreeniä, niin tekee niin kuin vääräpuolivoittoisesti niin sanotusti. Samalla jos heittää painoa, siis yhden käden, nyt kone kahvakuulikin varmaan aika monessa paikassa, niin heittelee sinne väärälle puolelle aika paljon. Mun mielestä voisi heittää vähän enemmän kuin sinne paremmalle puolelle. Mutta kyllä se kannattaa niin yrittää, että jos kuitenkin tulee se heittotreeni aina niin toispuoleisesti, niin kyllä kannattaa pyrkiä siihen, että kun tekee oheisharjoitteen, niin en mä voisi oikeastaan sanoa, että tekee enemmän sinne, pitäisi tehdä symmetrisesti, mutta mieluummin tekee pikkasen enemmän kuin vähemmän sinne väärälle puolelle. Joo, kiitos. Vielä noista
vatsan treenaamisista, että taisit mainita jossain kohtaa, että oliko se nyt, että tyyli 100 toistoa harjoituksessa tai jotain vastaavaa. Totahan tulee takaketjuun reenattua moukariheittäjällä ihan älyttömästi, että tulee heiteltyä vaikka kuulaa ja kuntopalloa eteenpäin, taaksepäin ja nostettua rinnalla vetoa tempausta, vedettyä maasta, nostettua kyykkyä, että se niin toi vatsapuoli ei niin luontaisesti ihan hirveän paljon kuormitus siinä. Juuri näin. Paitsi muuta kuin staattisesti, mutta onko se tosiaan, niin onko toi niin semmoinen hyvä määrä sitten tommonen? No, niin kuin mä sanoin tässä muutama vuosi sitten, en mä muista tai tiedä, muistatteko semmoista keskustelua, kun Brykkare ja yksi täältä Tampereen suunnasta oleva 400 aituri keskusteli näistä asioista. Ja Brykkare puhuu siitä 1000 vatsaa päivässä. Jos mä sanon 100 vatsaa päivässä, rupeatte sanoa, että se valmainen sanoo, että täytyy 100 wattaa tehdä päivässä. Ei sitä tarkoita, mutta se, että mikä on sopiva määrä. Okei, mulla on aikoinaan ollut itse tämmöinen vähän hankala selkävaiva silloin ihan nuoren, siis rasitusmurtuman jälkitila, tämmöinen liukuma siellä alaselässä, niin mulle aikoinaan sanoi se lääkäri, joka sen totesi, että sanoi ensin, että sun pitää lopettaa urheilua, ja sitten kun mä sanoin, että mä en lopeta muuta sitä, niin sitten sanoi, että sun pitää tehdä joka treenissä 10 keskivartaloa. Ja mulla on vähän jäänyt se 100 siitä, mutta ei se ole huono asia. Tehdään vaikka 200, jos pystyy. Mutta kyllä mä sitä mieltä olen, että muutama sarja, yli 5 sarjaa per treeni, on se heittotreeni tai punttitreeni, niin kannattaa sitä keskivartaloa kyllä tehdä. Se keskivartalo, myös se painonheitto on sitä keskivartaloa. Ei se tarkoita sitä, että ensin heittelee painoja molemmin puolella, sitten menee hakkaa hirveä määrä vatsalihaksia vielä päälle, mutta kyllä mä sitä mieltä, että niin kuin yli 5 sarjaa ainakin saisi tehdä per treeni niitä, mutta ei semmoista niin kuin oikein ohjenuoraa suoraan voi sanoa. Ei ole haitallista, vaikka tekisi 20 sarjaa, sen mä tiedän. Joo, kiitti. Jees. Entäs onko muilla kysymyksiä? Esa, terve. Tuomaksella olisi täältä. Okei, kumpi? Kysy Esa ensin. Joo, kiitos Tuomas. Nyt on viimeisinä vuosina, ehkä viimeiset 10 vuotta, tullut aika paljon tämmöinen unilateraalinen harjoittelu nimenomaan koren kanssa, niin se varmaan on ortopedin mieleen, eikö niin? No, jos mä ihan rehellisesti sanon, mä en edes tiedä mikä se on. Esim. Toispuolinen vaikka farmarikävely, painoa toisella puolella ja toisella ei mitään. Okei, mä en ole semmoista kuullutkaan, mutta ei kuulosta kovin hyvältä mun korvaa. Jos ajattelee siis välilevyasioita, siis sillä että Eli näet sen vähän niin kuin fädinä, joka niin kuin pitäisi vähän katsoa, että ei menisi liian syvälle sen kanssa. Niin, siis periaatteessa niin kun mun mielestä mä olen sitä mieltä, että kaikkea pitää koittaa, mutta että niin kun, jos sen kokee hyväksi sen liikkeen ja kokee, että se kehittää, niin ei se välttämättä ole hyvä asia, mutta en mä nyt pistäisi ihan hirveän paljon painoa sen kuitenkaan, koska se tekee juuri niin, että se painaa toispuolesta sitä välilevyä kasaan, mutta toisaalta sitten, että jos mun näillä tiedoilla, kun nyt on, mä olisin tiennyt silloin, kun mä itse esimerkiksi olen tehnyt tankokiertoa, että siellä on ollut 200 tangosrautaa tehty tankokiertoa sen tähden, että se varmaan tekee tosi hyvää tuon kylkilihaksiin, niin tänä päivänä mä kyllä niin kun näkisin kaiken näköisiä valoja siitä, että niin kauhean raudalla tehdään semmoista, että se painetaan ensin se välilevy kasaan ja sitten ruvetaan kiertämään, niin se ei nyt ole kauhean järkevää kyllä, mutta kyllä se selkä senkin on kestänyt aika monella kiekoheittäjällä ja jollain moukkariheittäjilläkin, mutta sillain niin kun, jos ajatellaan fysiologisesti, niin ei se kuulosta kauhean niin kuin fiksulta ainakaan isolla painolla, mutta se, että jos sen pystyy pitämään sen, että se ei painu kasaan sieltä se kylki, vaan se on niin kuin suorassa, että se ei todellakaan painu se toinen puoli välilevystä kasaan, niin voisi kuvitella, että se on ihan hyvä liike. Tästä tuli nyt mieleen, minun on pakko tähän sanoa vielä, kun minun tulee näitä asioita tähän väliin mieleen. Kuinka moni urheilija tai valmentaja laittaa urheilijansa tekemään pankutusta? Veikkaan kuitenkin. Erittäin harvoin, mutta toiminnallisena, eli ei niin kuin sillä ei paikallaan pysyä. Joo. Se on mun näkökulmasta, tai niin kuin lääkärinä ajatellen, niin se on
se on äärimmäisen huono liike, että siinä täytyy se kore pysyä kyllä sitten, siinä pitäisi olla joku koko ajan vahtimassa, että se ei pääse roikkumaan se selkä, koska jos se notkahtaa se selkä, niin tehdään paljon enemmän hallaa sinne selälle kuin hyötyä sille vatsapuolelle. Eli se ei saa yhtään notkahtaa. Kun maailmassa on 1000 muutakin vatsaliikettä, mä en kyllä suosittele sitä tekevä kenenkään. Mä oon nähnyt noiden punttimiesten täällä Tampereella tekevä sillä, että siinä heitetään 50 kiekko siinä selän päällä, tehdään sitä ja ei ole kauhean järkevää kyllä, noin niin kuin fysiologisesti. Joo, siis Tuomaksella tästä kokemus tästä lankutushommasta, niin itse olen kokenut sen välillä ihan hyvänä silleen, että nostaa sitä toista jalkaa pois, kiertää sivulankkuu ja takaisin siihen normaaliin lankkuasentoon, että pitää tämmöisiä toiminnallisuutta siinä. Tuossa pari talvea sitten koitin vähän tehdä just näin kuormittaa, että pyysin apuria laittaa niitä painoja lastaamaan sinne lantion päälle, että kuinka kova se kore nyt on, missä se antaa niinku periksi. Ja mä pääsin 120 kiloa asti, mutta sen treenin jälkeen niin mulla oli 2 viikkoa selkäkipä. No niin. Joo, se on juuri näin, että se on tosiaankin se kyllähän sitä niin kuin järkevänä tehdään, mutta esimerkiksi mä oon kuullut, että voimistelijat ne kilpailee, kuka pystyy kauiten olemaan siinä liikkeessä. Se notkahtaa jossain, siis ollaan 35 minuuttia lankutusasennossa. Se jossain kohtaa se väsähtää se selkä ja se tekee todellakin häijyä sen sitten. Ei häijyä, vaan se tekee harmia. Semmoinen tosiaan sivulankku on merkityksellinen, siis tekee sivulankkuna esimerkiksi sitä X-liikettä, että nostaa käden ja toisen jalan ylös, niin se on ihan älyttömän hyvä liike se. Mutta kun lankutetaan, niin kuin vatsaa lankutetaan, noin niin kuin se perusliike. Mä en tiedä, mistä on tullut ja kuka sen on keksinyt, mutta se on semmoinen, jota mä en kauheasti kyllä suosittele tehtäväksi. Että sen voisi kyllä melkein unohtaa. Sivulankku päinvastoin, että jos tekee meidän lankuttaa, niin sivulankkuu sitten. Tai sitten tämmöistä toiminnallisuus, kun Tuomas sanoi. Täällä olisi tuohon vatsalihaksiin vielä toteamusta. Itse on tuossa tuon selkävaivojen kanssa kamppailu, sanotaan, että semmoinen 20 vuotta, niin varsinkin nyt olen huomannut sen, että tuommoinen ihan perus istumaan nousu ei ole selkävaivaiselle oikeastaan se on huonoin mahdollinen liike. Että nyt on hakenut semmoisia niin roikunnasta tehtäviä, eli jalat vapaana tehtäviä vatsalihasliikkeitä. Ja että jos joku kärsii selkävaivoista tai on tämmöinen tilanne päällä, että nyt on kipeytynyt, niin mun mielestä sitä istumaan nousua ei kyllä kannata tehdä väkisellä, kun joku sanoo, että se on hyvä liike, vaan mieluummin niin, että hakkee sen jonkun oman liikkeen, millä se ei tule kipiäksi. Ja esimerkiksi sitä lonkankoukista pystyy reenaamaan ihan omana liikkeenä kiinni. Että nyt olen itse löytänyt semmoisen tosi hyvän vattaliikkeen nimenomaan, missä jalat on vapaana. Ja on kyllä tosi tehokas ja ei ota yhtään selkää. Tämmöinen huomio siitä. No, juuri näin. Se on ja niin kuin Siperi opettaa näitä asioita. Ja säkin olet sen verran kokenut urheilija, että sä tiedät. Mutta nyt kun sä olet löytänyt semmoisen liikkeen, niin nyt kun teillä on leirejä ja muita, niin näytä se muille. Se on niin kuin hirveetä. Istumanousu on semmoinen liike, mitä mä en itsekään pystynyt tekemään selkävaivan takia aikoinaan sitten enää että se ei ole siis tavallinen istumanousu, varsinkaan jos ei se ole mitään pehmusta selänä on, niin välttämättä ole kauhean hyvä liike, eikä myöskään niillä vatsapenkeillä, mitkä nostetaan puolapuilla ja muun. Se voi tehdä sen selän kyllä merkittävästi kipeämmäksikin. Että täytyy löytää se oikea liike. Ja sitten jos joku löytää, jos säkin olet löytänyt, Petri, nyt hyvän liikkeen, niin näytä nyt ihmeessä sen muille. Älä pidä salassa. Se on niin kuin, en mä usko, että sä pidäkään, mutta kannattaa näyttää, koska niin kuin, mä muistan joskus muutama vuosi, kun oltiin Varalassa tuolla, siellä oli heittäjä leiri, niin mielestäni niin se jäi tekemättä se, että mun mielestä jokainen urheilija näyttää semmoisen oma spesiaali keskivartalon liikkeen, joka tuntee, kun se on tärkeää, että se tuntuu siellä, niin kun se pitää tuntua lihaksissa. No podarithan puhuu paljon siitä, että pitää olla niin kuin pumppi. Niin siellä pitää siellä niin vatsalihaksissa olla ja lonkakoukista, ja se olla selässä olla ja pakaras, yläpakaras ja niin edespäin, niin se pitää silloin, kun
sen liikkeen tekee, niin se pitää kohdistua, se pitää tuntua se oikeassa paikassa. Jos ei se tunnu siellä, niin sitä liikettä ei kannata tehdä, koska kaikki ei me olla samanlaisia kropaltamme, että me ollaan kaikki ihan erilaisia. Että pitää löytää se liike, joka oikeasti niin kuin osuu sinne oikeaan paikkaan. Mutta Petri näyttää sen seuraavaksi, kun te olette jossain leirillä. Sovitaanko? Kuortaneella. Paljastetaan tämä näin. No niin, hyvä. Tai ilmoittautua. Joo. Täällä olisi Tuomaksella tämmöinen pieni johdanto, eli sitten kun Kerokosken Mika tulee, niin mä olisin tämmöinen demo-urheilija, niin me voidaan jotain vähän sit näitä myös käsitellä siinä, mutta olisi ehkä ihan hyvä, että jos siellä meidän yhdistyksen yhteisleirillä olisi vaikka yksi harjoitus tehtäisiin palauttavasti keskivartaloa, että siellä tulisi kattava määrä erilaisia keskivartaloliikkeitä ja toisteltaisiin niitä, ja tulisi tavallaan sitä toistomäärää vaikka joku heittopäivän päättäjä. Siinä voisi olla semmoinen pieni idiksen siemen. Loistava idea mun mielestä. Ja se ei tarvitse olla yksi leiri, vaan voi olla useammallakin leiri se asia. Että jos joku niin kuin keksii jonkun oikein hyvän tehokkaan liikkeen, niin sitä kannattaa kyllä näyttää muillekin. Toki mutta se pitää myös muistaa, että kaikki ei sovi kaikille, että sitten täytyy tehdä kompromissejakin siinä. Mutta tuo on erittäin hyvä idea. Mutta minulla on nyt vielä yksi asia, mä otan kirjannut itselleni, minkä mä haluan sanoa noin niin kuin vanhana tai entisen ajan vanhan liiton heittäjä niin sanotusti. Nyt nyt on peruskuntokausi menossa, kuvittelisin ainakin ajanjakso on semmoinen, niin nyt on hyvä vielä tehdä semmoisia asioita, jotka olisi mun mielestä hirveän tärkeitä, noin niin kuin jos ajatellaan ensi kesää. Ja mun mielestä tärkein asia on nyt se, että mikä se tavoite on siellä ensi kesänä. Että jos mä oon nyt heittänyt 65 metriä tänä vuonna, miten mulla on suunnitelmissa ensi vuonna heittää? Heitänkö mä 65 metriä ja treenaan niin samalla mitä mä oon treenannut aiemminkin ja tyydyn siihen, että jos otetaan esimerkiksi naisurheilija, niin mun niin kuin kolmosen heitto on 71 metriä ja mä heitän neloselle 65 metriä ja sitten vitoselle, no mä en tiedä mitä sille nykyään saa, 60 metriä esimerkiksi. Tyydynkö mä siihen asiaan vai teenkö mä nyt semmoisia asioita, että okei, että ensi kesänä mä heitän 68. Nyt pitää asettaa semmoiset tavoitteet sitten, että mä heitän sillä kolmosella nyt sitten niin 3 metriä pidemmällä kuin viime vuonna. Mä heitän sille vitoselle myös se 3 metriä pidemmällä kuin viime vuonna. Niin sitten mä saan heitettyä myös sillä kilpailuvälineen sen 3 metriä pidemmällä kuin viime vuonna. Ja se on niin kuin mun mielestä äärimmäisen tärkeää, että laitetaan se tavoite, että mulla on nyt tämmöinen tavoite ja mä pyrin siihen tosissani. Että on sen verran urheilija pitää olla sen verran motivoitunut, että mä teen nyt ne treenit niin, että mä pyrin siihen. Ja se pyrkimys on nimenomaan se, että mä olen vahvempi, mä olen nopeampi, mä olen kimmosampi, mä olen sen verran parempi urheilija ensi vuonna, että mä heitän se 3 metriä pidemmät. Tehkää sellainen, se on tietysti eri asia sanoa Tuomakselle, että okei, että on kokenut urheilija, niin että siihen 3 metriä siihen ennätykseen lisää ei ole kovin helppo asia. Mutta nuoren urheilija se on paljon helpompi juttu. Tuomaksella on ihan varmasti tavoitteet, mä tiedän, se on sen verran vanha kettu, että se tietää mitä se tekee, mutta nuoremmin urheilijoilla kannattaa niin kuin pitää mielessä se, että pyrkii siihen, että se tulos on ensi vuonna parempi kuin se on nyt. Tai ei pidä pyrkiä, se pitää olla niin. Mun mielestä ei kannata harjoitella, jos ajattelee, että mä heitän saman kuin viime vuonna tai 2 metriä vähemmän. Sitten kannattaa mun mielestä heittää hanskatiskiä ja keskittyä vaikka johonkin muuhun pitsinnypläykseen. Tämä on aika rajusti sanottu, mutta niin se vaan on. Pitää olla tavoitteet ja niihin pitää siis pyrkiä, ei pelkästään ajatuksen voimalla, vaan sillä, että siellä treeneissä sitten oikeasti tehdään niitä asioita. Heittäkää paljon, heittäkää myös ulkona riittävän useasti, että tiedätte missä tasossa mennään. Tehkää itsellenne alkukauteen joku kilpailu, jos te ajattelet, että mä heitän nyt. Mun tavoite on heittää nyt lähelle ennätystä tai ennätys ja sitten kesällä parantaa sitä. Siinä voi tehdä niitä jokaisella tavoitteet tietysti ja on arvokisoja, on tietyn tyyppisiä kisoja, johon niin kuin pyritään ja se kunto yritetään saada siihen kisaan parhaammaksi, mutta
joku välitavoite kannattaa siinä keväällä laittaa, että tiedetään missä mennään. Ja ei sitä pidä masentua, jos treeni ei ole tuottanut tulos, kun se tuottaa sitten joka tapauksessa seuraavan vuonna se tuloksia. Ja jos tänä vuonna ei ole tullut ennätys, niin se treeni, mitä on viime vuonna tehty ja jos on kehitytty, niin se varmasti tuo tuloksia jossain vaiheessa. Mutta se on tärkeä asia, että on pyrkimys eteenpäin. Ei siihen, että pysytään siinä samalla tasolla tai mennään huonommaksi. Se on mun semmoinen viesti, minkä mä haluan teille tai urheilijoille varsinkin sanoa, ja valmentaja pitää myös sanoa nuorille urheilijoille, että tavoitteet pitää olla ja niihin on pyrittävä niin, että ne toteutuu. Onko vielä jotain teille? Jarmo. Joo. Mä tiedän, Marko, että sä et meillään puhut niin mitä on lentänyt, mutta paljonko olet heittänyt kasia? Mä oon heittänyt sitä niin paljon, että mä viittin sitä tässä sanoa, koska mua hävettää, kun mä en saanut 7 pidemmän. Mutta kyllä mä sitä oon heittänyt jonkun matkaa yli 75 metriä. Mä kuulin semmoisen huhun joskus Koivusen Juhalta, että olisiko sä heittänyt jossain Unkari GP-kisassa aika pitkään 7, mutta ohi sektorista vai millainen se oli? Mä heitin ennätykseni Karhulas 2 päivää aikaisempaa. Mä just meidän rouva kaivoi jostain mun semmoisen vanha repu, missä mulla oli treenikamat. Ja siellä mun treenikamo, siellä oli siis magnesiumia, pitkiä poikia, siellä oli punttikengät ja heittokengät ja remmit. Ja siellä oli, mä suosittelen kaikille tätä samaa asiaa. Mulla oli mun omasta ennätysheitosta kuvasarja. Mä en tiedä kuka sen oli ottanut, mutta se oli siellä Karhulassa otettu ja mä katsoin sitä aina. Ja mä heitin Karhulassa ennätyksen, niin se 8,70. Ja 3 päivää sen jälkeen oli Budapestissa kisat ja mä heitin oikeastaan aika pitkällä, mutta en mä viitsi sitäkään sanoa, kun sitä ei ole mitattu. Mutta jos muistatte, mikä sen kaveri, unkarilaisen kaveri, Palas Kis. Kis tuli kisan jälkeen, otti mun olkapäästä kiinni ja sanoi, että mennään katsoa, hän näyttää mihin sä heitit. Mahtoi ylitte se heito. Se oli aika pitkä, mutta kun sitä ei ole mitattu, niin ei pysty sanoa metrimäärää. Semmoinen tarina. Valitettavasti mulla ei ole mitään loppukevennystä. Kysykää jotain. Mun mielestä on tosi hienoa, että tuommoinen ryhmä on olemassa. Mä seuraan sitä hiljaisen seuraajan tää hyvin suurella mielenkiinnolla, mitä kaikki te siellä juttelette. Meillä on varmaan tässä nyt hyvä ehdokas. Ensi vuosikokouksessa katsotaan taas kunniajäseniä, niin mä veikkaan, että sieltä saattaa ehkä Marko Valvan, niin esitetään tähän kyseiseen kategoriaan. Mä oon vähän vanha semmoiseen kunniajäsenyyteen, mutta kyllä mielenkiinnolla. Jokainen teistä varmaan Huhtala Harrin muistaa. Harri käy tässä Tampereen, me käydään muutaman kerran kuukaudessa syömässä tuossa samassa paikassa. Ja me puhutaan moukereheitosta niin paljon, että mä myöhästyn aina tästä vastaanotolta. Täytyy hiekat puhdistaa kengissä ja ottaa hanska pois, kun tulee tähän, kun heitetään niin paljon moukaria. Sitä on kiva kuunnella, että nuo vanhat paratkin on oikeasti niin kuin hyvin kiinnostuneita, mitä nuoret tekee. Te ette oikeastaan tiedäkään, kuinka paljon teitä seurataan ja kuinka suurella mielenkiinnolla. Ja sitten mä saan selittää, että miksi tuo heitti noin paljon ja miksi tuo heitti noin vähän. Mä saan selittää sitä jatkuvasti. Niin, onko kysymyksiä vielä? No Tuomakselta vielä semmoinen kysymys, että oliko sinulla joku semmoinen moukari, mitä sä et mielelläsi niin kuin heittänyt, että se oli tavallaan sun inhokkiväline tai muuten vaan ei sopinut sun tekniikalle, sä niin kuin hylkäsit sit vaan, niin kuin, vai oliko sulle, että se oli ihan sama, mitä välinettä vaan pystyit heittämään vai millainen sulla meni? Kyllä mä tykkäsin heittää paljon kaikkia välineitä. Mä ehkä, niin kuin, ja muutenkin miesheittäjille suosittelen 8 moukaria. Siinä saa semmoisen oivallisen fiilingin. Siinä saa kunnon imut oikein kunnon. Niin kuin tiedätte, kun se imu tulee, miltä se tuntuu. Se oli periaatteessa suosittu. Mä heitin kyllä silloin, kun oli hyvässä kunnossa, heitti 9 kyllä mielellään.
Semmoinen kysymys Markolta vielä tuosta niin painoheitosta. Onko sulla siitä kokemuksia ja näkemyksiä ja miten sä ajattelet sen niin reenivälineenä? Sitä mitä ne jenkeissä heittää. No niin, sitähän voi tietenkin tehdä monilla eri painoilla. Siis painojahan pystyy tekemään niitähän on monen sorttisia olympiapainoja ja pienempiäkin siitä, mutta lähinnä se ajatusmalli siitä, että se on lyhyt ja raskas väline. Mun mielestä mä olin silloin jenkeissä, Ilmarikin tietää, Ilmarikin on sitä heittänyt, ja mulla oli jopa yliopistomestaruus siitä niin mä en kyllä tykännyt sitä heittää, se on vähän liian painava se 15.7 vai mikä se oli. Siis se pitää olla semmoinen mun mielestä, että okei, silloin voi, jos jollain 15-kilosella voi mun mielestä jollain metrisellä varrella niin pyörityksiä. Puhutaan miesheittäistä tietenkin, niin kuin ihan alkupyörityksiä. Sillä että pitää keskivartalo pysyä jämäkkään, se on hyvä keskivartalolihastreeni. Mutta jos ajatellaan niin kuin painon heittoa, niin kyllä se 15 kiloa mun mielestä, tai mä koin sen liian painavaksi. Siis sillä että se jopa rikko tekniikan tai no miten rikko, mutta se muutti sitä. Ja että jos ajatellaan niin kuin mies heittää, että joku heittää 10 ja jopa 12 kilosta, niin se on ihan ok, mutta lyhkäisemmällä varrella merkittävästi. Että se 15-kiloinen sillä niin kuin varrella, mitä ne heittää niin kuin painoheittoon sitä jenkeissä, mun mielestä se oli liian painava, mutta se on tietysti se on henkilökohtainen kysymys. Mun mielestä pitää niin kuin suunnilleen se tekniikka pysyy samanlaisen, että lyhentää vielä, painoa voi pistää enemmän, mutta lyhentää sitten varren mittaa. Ja kyllä mä niitä vanhoja kokemuksia, mä muistan mitä kukakin on noissa jossain kisoissa mä oon nähnyt, niin se Heinz Weiss, siis sekin voitti mestaruuden, saksalainen maailmanmestaruuden silloin, oliko se joku 98 tai jotain, se heitti niin kuin edellisenä, siis karsinan jälkeen kävi heittämässä tämmöistä jotain, jonkunnäköinen klomppi se oli lyhyemmässä varressa, se heitti sitä, mä arvioin, että se on joku noin 10 kiloa, se heitti sitä lyhyemmässä noin metrin varressa, ihan täpöjä, siis tuommoinen 10 heittoa. Että se oli hänen valmistautumista siihen finaaliin, mutta se pysyi niin se aika lähellä sitä oikeaa nopeutta, tai sitä seiskan nopeutta, ja se sai varmaan sen ihan hyvät imut, että mä luulen, että se heitti sen takia sitä asiaa. Se on aika henkilökohtainen asia, mutta mun mielestä niin sillä kyllä sen tuntee kropassa, että okei, että nyt on niin kuin liikaa painoa, että jos meinaa keskivartalo pettää, niin antaa mieluummin olla ottaa kilon kevyemmän väliin. Tuomaksella olisi tähän vielä kommenttia tähän moukari-asiaan ja yksi kysymys vielä siihen perään. Itse tykkään, mulla on semmoinen 60-senttinen, eli puolet moukarin mitasta ja 12 kiloa. Siinä on mun painavin moukari, millä mä harjoittelen. Ja se on ihan hyvä kapistus, siinä pystyy heittelemään niin kuin paikaltaan esimerkiksi. Tekee muutamia alkupyörityksiä ja nakkelee paikaltaan molemmille sivuille alkulämmittelyksi tai loppuverryttelyksi. Olen tykännyt siitä sellaisena. Ja 10 en heitä pitkässä varressa, ei sovi itselleen juuri niin kuin lainkaan. Että tavallaan sitten menee jo moukarin vauhti on niin alhainen, että ei siitä saa semmoista teknistä apua mun mielestä niin kuin lainkaan. Että 10 jos mä heitän, niin se on metrisessä varressa ja ainoa täysvartinen ylipainoinen moukari on maksimissaan mulla 9. Ja siinäkin pitää olla niin kuin se päivän kondis pitää olla siihen niin kuin aika hyvä, että mä pystyn sitä heittämään. Et siinä mielessä allekirjoitan kyllä ton 8 moukarin niin kuin tosi hyvin. Että nyt otin testiin tähän vuoteen uutena välineenä 8,5 kilon moukari. Saan siihen vaan sopivan varren vielä itselleni ja totun heittää sitä. Niin siinä on semmoinen testikappale, että saako nähdä sitä 8 tulosta petrattua sillä 8,5. Lähteekö se korreloimaan sitten sinne niin kuin tavallaan alaspäin. Ja sitten kysymys vielä, se Kati täältä pyysi kysymään naisten heittämisestä, niin mikä sulla oli se kysymys, mä unohdin sen. Sanos. Mä unohdin sun kysymyksessä, voiko sanoa? Joo, niin. Katilla oli tämmöinen kysymys, että
kun sullekin tuli ikää lisää, että mä oon kuullut hurjia lukemia, mitä sä oot heittänyt, ihan valtavia määriä, niin miten sitten kun sulla tuli ikää ja kokemusta lisää, niin millainen suurin piirtein ne määrät, millainen vaihteli tai millaisia määriä heitit, kun olit vähän kokeneempi urheilija? No mä heitin liikaa, siis mä sanon nyt heti suoraan tässä vastaukseen, mutta mä heitin hyvin paljon siis sillä, että mä en heittänyt niin kuin tavallaan niin kuin 4-pyöräyksen heittoa. Mä saatoin heittää jossain reenissä, niin mä heitin 2 pyöräyksellä tietyn määrän, sitten mä yhtäkkiä ruvesin heittää 5 pyöräyksellä. Mä hain tavallaan sitä, niin kuin, mä heitin niin ylimäärä, mulla oli laattamista, mä heitin siis hain sitä pyörivistä vaan, että heitin 5 pyöräyksellä, 2 pyöräyksellä ja sitten 3 pyöräyksellä. Mä heitin monella tapaa, tuli heitetty vähän liikaa, mutta määrät oli todellakin niin kuin, ne oli liian isoja, en mä niitä viitti sanoa, koska puhutaan kuitenkin siis talvikauden heitosta esimerkiksi silloin me heitettiin Pori urheilutalossa, niin talvikauden heittomäärä se oli 5-numeroinen. Se tarkoittaa, että niitä oli siinä oli tätä oheisheittoa paljon, mä laskin heitot kaikki siihen, mutta siis yli 10 000 heittoa talven aikana. Siinä oli painoheittoa, siinä oli moukkariheitot, kaikki muut, vääräpuoliheitot ja muut, mutta sitä tuli paljon. Ja kyllä mä sitä suosittelen edelleen että se heittäminen on se, millä se tulee se tuloskin sieltä. Mä en toki 80 koskaan saanut, mutta kova halu oli, mutta se siitä. Vielä niin kuin, sit Tuomas, mitä sä sanoit noista, niin sitten se vastaat, että kun ikää tulee lisää, niin oikeastaan se ei vaikuttanut millään muulla siihen muuta kuin, että se treenin pituus kasvoi, siinä lisääntyi. Tietysti silloin kun opiskelin, niin mä oli Pirkkahallilla aamulla 7 se tunnin heittämässä. Sitten mun piti mennä kouluun ja sitten mä menin illalla heittää lisää, mutta sitten kun niin sai opinnot kuntoon ja oli vähän enempi aikaa, niin mä pidensin sitä treenin mittaa. Että sitä intensiteettiä vähän lyhensin ja kuitenkin siinä tuli sinne niin kuin tehokkaita heittoja tai tehokasta treeniä aika paljon sinne kyytiin, mutta palautukset oli tietysti pidempiä. Mä ajattelin, että sillä niin kuin vähän vanhempi kroppa palautuu ja muut, ja palautuspäiviä tuli enemmän, että aikaisemmin niitä oli 1 per viikko, niitä lepopäiviä, niitä oli 2 pahimmillaan, tai loppuvaiheessa 3 oli pakko pitää, mutta kun ikää tulee, niin se vaatii se kroppa kestää palautumista, ja sitten sitä oppii tuntemaan sen kroppansa. Valitettavasti sitten vasta kun lopettaa, niin tajuu sen, että olisi senkin reeni voinut kyllä jättää tekemättä. Mutta sitten noista moukareista, Tuomas, kun sä sanoit, niin kuunnelkaa nyt tarkkaan, mitä Tuomas sanoo, kun sillä miehellä on näköjään kokemusta. Tuo on just sitä, mitä mä tekisin. Jos mä, että ei se tarvitse olla tasan 8,0 kiloa tai 9,0 kiloa tai 6,0 tai naisilla niin 3,0, se voi olla 3,3 tai 4,6 tai joku muu, mutta tärkeää on se, että kun se moukari on niin kuin käytössä, niin että kun mä heitän tänä vuonna sitä se 50 metriä tai 70 metriä tai 65 metriä, niin että ensi vuonna mun on tavoite heittää sitä 2-3 metriä pidemmälle. Et sillä, että sen näkee siitä yli- tai alipainoisen tuloksesta, että mitä se menee sitten se kilpailuväline. Kilpailuväline on tietysti tärkeä heittää, mutta se ei välttämättä ole niin kuin se ykköskapistus kuitenkaan, kun treenaa. Että se voi olla ihan joku muu. Se ykköskapistus se voi olla hyväkin, että sen pitää tavallaan pove sen 7 tai 4 tuloksen, heittää niitä muita välineitä ja sitten menee kisa heittää pitkään se kilpailuvälineen kanssa. Mutta siitä on, niin kun, se on sit ihan henkilökohtainen asia, että mikä on parasta. Mutta kyllä mun mielestä kannattaa juuri noin tehdä, kun Tuomas tekee, että se kroppa, niin kuin sä sanoit, että se 10 ei sovi sulle. No mä heitin 9-70 metriä ja vähän ylitteen aikoinaan, mutta kun mä otin 10, niin 10 ei soveltunut mulle ollenkaan. Mä sain sitä jonkun matkaa yli 6 ja sitten se on liian painava väline.
miehelle mun mielestä. Jos heittää yli 80 metriä, niin se voi olla ihan ok. Mutta kun ne on alle 80 metriä heittänyt, niin se 10 väline ei sovellu normivarressa kyllä mun mielestä. Jollekin se soveltuu, kaikille se ei sovella. Sitten pitää niin se oma tuntuma pitää ja nimenomaan se Tuomaksen tarina kertoo se, että mies on heittänyt paljon ja tietää mitä tekee. Se on tärkeää tietää mitä tekee. Pitää kokeilla jotain ja jos se nyt toteaa hyväksi, niin sitten okei, mulla parani tältä tulos, niin nyt mulla paranee 7 se tulos. Ne on tärkeitä asioita, niin kun, mutta ne tulee sitten iän myötä kokemuksella, mutta kannattaa kuunnella kokeneita urheilijoita. Mä sanoin silloin aluksikin, kannattaa kuunnella ja on todellakin kun joku Tuomaksen tyyppinen aukaisee suus, niin pitää korvat auki. Että. Tai Rautio-Petrikin on jo kokenut mies, niin sieltä tulee hyviä vinkkejä, kannattaa kuunnella. Joo, tuossa on mielenkiintoinen juttu, kun sanoit, että olet heittänyt 70 9, niin se on ihan semmoinen miehekäs tulos kyllä. Tässä on nyt hyvä esimerkki. Meillä on ennätyksessä ero on se reilu pari metriä 7, mutta allekirjoittaneen ennätys 9 63,5 metriä. Siinä on aika iso ero, että se mun heittotekniikka on vähän semmoinen, että sitä kun on katsonut vähän useampia tuhansia heittoja filmiltä itteen, niin mitä raskaamman niin moukeri tavallaan itselleen laittaa, niin sitä pahemmiksi muuttuu ne oman heiton tämmöiset kompastuskivet siinä, niin se tavallaan semmoinen tietynlainen päähakkaaminen seinään sitten taas siinä, että liikaa yrittää heittää niitä painavia, niin se voi muuttaa sitä heittoa myös aika huonoon suuntaan. Juuri näin, mutta sen takia sä oot ottanut se 8,5 nyt, niin se kertoo vaan siitä, että pitää myös ajatella mitä tekee. Tuonut kertoo just siitä, että se on fiksuutta vaan, ei se ole sitä, ei se tarkoita sitä, että pitää ihan väkisin heittää todellakin jollakin välinen joku määrä. Että jos se tekee tuommoiseen asiaan kuin sullakin, että se tekee kaikille, kyllä se raskas väline, niin kuin se tuplainen vire, kyllä helposti rupeaa oikein yrittää. Mutta sitten pitää hakea se kevyempi tai sopiva väline, sopiva varsi tai jotain muuta. Ja se muuttuu vuosien mittaan, kun sitä tulee sitä voimaa ja se muuttuu, mutta ei ole sillä niin järkeä, että niin tavallaan apinoi jonkun toisen treenaamista. Että kyllä niin kuin, mä en tiedä, Rintaho-Arto on varmaan kertonut teille aika paljon tuon Open-harjoittelusta. Sitä kannattaa myös niin kuin hyvin tarkkaan ja ajatuksen lukea ja miettiä, mitä se mies on tehnyt. Se tulos kertoo sitten myöskin paljon. Toki me ei ketään olla samanlaisia. Että se täytyy muistaa, että kukaan ei ole kropaltansa samanlainen. Just kaikki nämä nukkumisasiat ja kaikki muut. Siis tarkoitan siihen sänkyasiaan, että jokainen löytää sen omansa. Ei kannata väkisin hakea jotain, että kun toinen sanoo, että tämä on hyvä, niin se on sitten hyvä kaikille. Ei näin ole kyllä. Tai sama treenityyli ei sovi kaikille. Että toiset heittää enemmän ja toisen kroppa kestää sitä rasitusta ison määrän, toisen sitten vähän vähemmän. Ja sen yleensä, joka kestää vähemmän, niin se kehittyy huomattavasti pienemmällä määrällä treenaamista. Kysyisin vielä muuten tolleen niin kuin selkäkipuihin ja selkäasioihin liittyen. Kun meitä on vähän monenlaisia ihmisiä, että me stressataan eri tavoilla ja toiset stressaa vatsallaan ja toiset selällään ja itse kuulun tähän jälkimmäiseen kategoriaan ja mulla oli aika pahat selkäkivut silloin 2016 vuoden jälkeen, kun sain pari pullistumaan sinne ja se vaivasi oikeastaan pari vuotta vielä sen jälkeen, että aina kun muuten olin normaalisti kotona ja sitten kun lähdin treenaamaan, niin jossain vaiheessa tuossa ajomatka-aikana niin alkoi tulla ihmeellisiä tuntemuksia sinne selkään yllättäen. Eli mä tavallaan vähän alitajuisesti mietin jo sitä, että mahtaakohan se selkä olla kipeä, ja sittenhän se ei ollut hyvän tuntunen. Ja sitten vasta kun mä oivalsin tämän, että vähän stressaa jo etukäteen tämän selän kondista, niin sitten vasta tavallaan se selkä lähti tavallaan elpymään. Että tämmöiset henkiset tekijät, niin kuinka merkittävää tämmöinen psyyke, vaikka selkäkipu? Siitä ei ole mitään tutkimuksia tehty mutta siis suoranaisesti. Mä tein silloin, kun mä tuolla Taussissa olin, niin mä tein
vähän aikaa väitöskirjaa ennen kuin tuli sitten vähän isompia ongelmia itsellekin, mutta mä tein jonkun aikaa väitöskirjaa ja meillä oli tämmöinen niin kuin selkäkipu- ja depressioasia. Siinä mä aika paljon lueskelin silloin niitä asioita. En mä tarkoita, että se vaikuttaa siis, ei se, toki urheilijan selkäkipu voi aiheuttaa myös sitä masennusasiaa ja muuta, mutta mä lueskelin sitten, mitä kaikki siihen liittyy, just nimenomaan tästä, mistä puhuit, että jos sitä stressaa sitä asiaa etukäteen, että tuleeko vaiko eikö se tule nyt kipeäksi, niin kyllä se periaatteessa sillä lailla, että silloin se tulee helpommin tutkimusten perusteella, että jos sä mietit sitä asiaa liikaa, niin tai no, en mä tiedä mikä on liikaa, mutta paljon, niin se helposti sitten niin tulee sieltä alitajunnasta esiin, että niin sitä on jonkun verran tutkittu, että jos ihminen haluaa jotain asiaa tarpeeksi, niin se tapahtuu. Mä en ihan kaikkiin noihin asioihin usko, mutta kyllä mä tuohon uskon myös tuohon asiaan, että siinä on psyyke mukana aika vahvasti, että mä huomaan sen täällä, kun noita nuoria urheilijoita käy ja niille tulee tämmöinen rasistusosteopatia, niin ne on niin herkkiä sille uusiutumiselle. Tietysti kun ne joutuu pitämään se 3 kuukautta taukoa, kun sellainen tulee, niin ne on herkkiä sille uusiutumiselle, että ne pystyy provosoimaan itsellensä semmoisen täysin samanlaisen oirekuvan, kun ne tulee tähän vastaanotolle. Se on täysin samanlainen, ne oireet on ihan juuri sopii siihen, ja sitten kuitenkin kun kuvataan, niin siellä ei ole mitään. Kyllä ihmisen pää on ihmeellinen asia, että se voi kyllä ihan oikeasti tehdä niin, että jos sitä stressaa etukäteen ja miettii sitä asiaa, niin kyllä niin ihan hyvin voi tehdä sen, että tulee se selkäkipu, mutta tuo nyt kertoisi semmoisen, että näin on voinut sulla käydä. Tuohon liittyen täytyy kommentoida. Meillä oli joskus 90-luvun lopussa semmoisen kirjan, kun se oli John E. Sarno, Healing Back Pain, The Mind-Body Connection. Ja siinä oli just tästä tällaisesta niin kuin stressaamisesta ja kuinka niin kuin aika iso osa loppujen lopuksi selkävaivoista on jollain tavalla sellaista niin kuin, en tiedä onko se stressaamista, mutta että se kivut saattaa joskus lähteä silläkin, että tavallaan justiin niin kuin tiedostaa sen, niin kuin toi Tuomas sanoi, että sitä rupeaa niin kuin etukäteen jännittämään, että nyt mennään heittämään, sattuukohan se. En ole todellakaan mitenkään lääketieteen kanssa tekemisissä, mutta se oli ihan vakuuttava kirja kyllä. Ja herra on käynyt jossain puhumassa isoillekin yleisöille tuolla Amerikassa aiheesta. Joo, kyllä se ihan varmasti, kyllä sillä on ainakin pieni merkitys, saattaa olla jopa hyvinkin iso mutta se, että urheilija taas on sitten sellainen niin kuin, että se myös tiedostaa herkemmin, se tunnistaa omasta kropastaan herkemmin ne asiat, tai itse asiassa urheilija hakee, se on huono sana hakee, mutta tunnistaa ehkä parempi sen poikkeavan tuntemuksen. Se urheilija tuntee kyllä, että jos on treenannut, niin onko se treeni mennyt perille, se tuntee sen lihaksistossa helpommin kuin tavallinen ihminen. Se tunnistaa myös ne tavallaan heikkoudet siellä paremmin kuin niin sanottu tavallinen ihminen, mutta sitten taas toisaalta, niin kun siihen tulee tuo psyyke mukaan, niin mä luulen, että myös herkemmin sitten, jos ajattelee, että nyt se varmaan tulee kipeäksi, niin sitten se herkemmin myöskin tulee kipeäksi. Että, niin kuin mä sanoin, mä oon noiden nuorten kohdalla sen nähnyt aika hyvin, mutta se varmaan pitää paikkansa myös niin kuin aikuisilla. Tuollainen kysymys, hei muuten just tuli mieleen tuosta samaa kirjaan liittyen, kun siinä oli siitä, että jos kuvataan terveitä selkiä ja semmoisia selkiä, mitkä on todella kipeitä, niin se ei välttämättä kerro se, että miltä se joku röntgenkuva näyttää siellä, tai magneettikuva, että jos näyttää olevan jotain välilevyn pullistumaa, niin se ei välttämättä oireile millään tavalla. Onko tämä sivukokemus myöskin? On kyllä, niin kuin jos meistä 10 ihmistä kuvataan, niin kyllä 7 joku muutos siellä näkyy, siis ihan kenellä tahansa kadun kulkijalla. Et se on juuri niin, että suuri osa ihmistä ei tunne sitä kipua, mutta on myös sitten niin, että jotkut ihmiset on niin kuin kroonisesti täysin niin kuin työkyvyttömiä ja kroonisen kivun ja kovien lääkkeiden käyttäjiä, ja sitten kun se selkä kuvataan, niin siellä ei näy mitään.
Se on myös toisinpäin näin. Sitten taas toisaalta niin sitten hyvinkin huonon näköinen selkä saattaa olla täysin kivuton. Suurempi asia on se, että jos siellä tapahtuu joku muutos, että niin kuin mä sanoin tuossa, että se niin kuin, tämä liittyy myös siihen niin kuin omaan ajatukseen siitä, että voiko se vaikuttaa, se stressaaminen vaikuttaa siihen selkäkipuun, niin se on paljon helpompaa, jos sanotaan, että on selkäkipu viikon hankalana ja se selkä kuvataan ja sitten voi sanoa, että okei, että siellä selässä ei ole mitään, niin se kipu muuten häipy siihen kohtaan. Seuraavan päivän sitä ei ole. Niinkin on käynyt. Sen takia olisi niin kuin mun mielestä hyvä, että en mä sano, että urheilija mitenkään niin kuin herkemmin saa sen selkäkivun niin kuin oman ajatuksen kautta, mutta se helpottaa sitä, se on niin kuin poissulkuna. On paljon helpompi sanoa ihmiselle, että okei, että sä saa treenata, vaikka sun selkä on vähän kipeä, että siellä ei ole mitään, kun että katsotaan pari viikkoa ja sitten se on pari viikon päästä taas kipeä ja sitten vasta kuvataan ja sitten on 2 viikkoa mennyt tavallaan hukkaan. Että kyllä kannattaa niin kun jos vaivaa on, niin kyllä se kannattaa tutkituttaa. Ja urheilijan kannattaa pitää semmoinen vakuutus, että se pääsee heti sinne kuvaan, kun sillä semmoinen tilanne tulee. Että se on yksi asia, mikä mä oon tietysti huono, kun mä oon nyt yksityispuolella lääkäri ja mä sanon näin, mutta se kannattaa pitää huoli, että on sellainen vakuutus, että sitten kun paikat rakaa, niin sitten pääsee heti hoitoon, että ei tarvitse odotella mitään kunnollista puolta. Tai se, että maksaa siitä magneettikuvasta sitten se 400-500, kun on ottanut mieluummin niin vakuutuksia ja käyttää sitä vakuutusta siinä kohtaa hyväkseen, jos sellainen on, mutta jos mennään taas toiseen asiaan, mutta semmoinen kannattaa kyllä hommata mun mielestä. Yksi semmoinen kysymys vielä tuossa, kun tyypillisiä moukariheittäjän vaivoja semmoisia, että tuntuu tuolla niin kuin pakaran yläosassa kipua. Joo. Niin mihin ne tyypillisesti liittyy? Että onko se sellainen, mistä pitäisi olla aina huolissaan tai käydä tutkimassa, vai onko se vain jotain ylirasitusta, joka liittyy vain johonkin mutta johonkin lihaksiston juttuihin? Kyllä siis yleensä jokainen on kokenut sen pakaran päällä, yleensä se oikea puolella, joskus myös vasemmalla, mutta jokainen se varmaan moukariheittäjä on kokenut ja se on rasitukseen liittyvää ja Kerokoski Mika puhuu lisää ja fysioterapeutit puhuu paljon siitä ja samoin nuo kiropraktikot ja osteopaatit ja kaikki muut siitä SI-nivelestä. Mä oon se aika monta kertaa sanonut ihmisille tässä, että se SI-niveli ei liiku mihinkään. Mä tiedän sen, kun mä oon tai joku sen joutunut leikkaamaan semmoisia, kun ihmiset hyppii tuolta katoilta ja se SI-niveli, niin kun se oikeasti lähtee pois paikoiltaan, niin siellä on niin vahvat nivelet, että se ei oikeasti lähde pois paikoiltaan normaalilta ihmiseltä koskaan, mutta se, että se probleema on siellä alimmissa, jokainen tietää vasettinivelissä, se probleema on todennäköisesti siellä alimmissa vasettinivelissä ja siinä lihaksistossa, mikä siellä on. Ja se, että jos on rasituksesta tuleva tuommoinen pistävä selkäkipu ja se on nimenomaan paikallinen siinä pakaran päällä, niin se on semmoinen, joka on niin kuin voi sanoa tyypillistä moukariheittäjää ja se ei ole vaarallista, se on rasitukseen liittyvää yleensä. Mutta sitten jos se on semmoinen, että se alkaa säteillä johonkin, jos kipu selästä alkaa säteillä johonkin suuntaan, sitten täytyy olla vielä tarkempana kuin se viikko. Että kyllä niin kun, jos on semmoinen, että siitä, että huilaa, niin se ei siitä yhtään anna periksi, niin kyllä se niin kun tutkituttaa kannattaa. Ei tuommoisesta niin muutaman päivän rasitukseen liittyvästä lonkan päällysen kivusta niin tarvitsee olla huolissaan, mutta sitten jos se kestää sen viikon, niin sitten kannattaa kyllä olla vähän. Joko kaikki? Joo, no ihan vaan semmoinen nopea kysymys. Harjoituksiin liittyviä tämmöisiä selkää säästäviä toimenpiteitä, niin itse olen huomannut sen, että tavallaan pyrkii pyörittämään tavallaan sen moukariheiton niin kuin loppuun ja välttää sellaisia ihan niin sanotusti helvetillisiä loppuvetoja ainakin treenissä. Että kyllä niitä voi silloin tällöin sinne tulla, mutta ei nyt ihan joka heittoa kannata ihan selkäväärällä vetää. Että
sen huomaa, että sen on huomannut myös, että jos heittää väärällä tekniikalla, se ottaa eniten selkää. Että jos rupeaa vetämään sitä moukaria perässä, niin siihen selkä rasittuu melkein eniten. Ja sitten puntilla myös, tai kuulaheitoissa sama homma, että se ylitaivutus ainakin itsellä provosoi herkiten ne selkäkireydet ja oireet sieltä esiin. Niin mikä sun näkemys on siihen? Se on juurikin niin, ja täytyy muistaa sitten, kun treenaa, että niin kun jotta kehittyy, niin pitää treenata kyllä joskus siellä veitsen terälläkin, ja silloin niitä ongelmia tulee. Ja periaatteessa, mä oon joskus sanonutkin ihmisiltä, että se vaan kertoo sen, että sä oot nyt treenannut tarpeeksi, että sulla on nyt tämmöinen vamma. Tai sä oot mennyt pikkasen nyt sen veitseterän väärälle puolelle. Mutta tavallaan se on hyvä asia, että ollaan lähellä niitä tuntemuksia, tai pitääkin olla lähellä niitä tuntemuksia. Jotta se roppa kehittyy, niin pitää olla niitä tuntemuksia. Pitää olla kipuja, lihaksessa tervettä kipua, ja voi tuntua vähän joskus epätervettäkin kipua, jotta sitä kehitystä tulee. Mutta se nyt tarkoittaa sitä, että kipua vasten pitää mitään tehdä, ei tietenkään, mutta treenata pitää niin, että ollaan kuitenkin sillä lailla, että ollaan sen jotenkin niin kuin olla sen mukavuusalueen ulkopuolella. Tänä päivänä kun kuuntelee urheilijoita, niin aika usein kuulee sen, että olipa kivaa ja olipa mukavaa. Ja urheilu täytyy tuntua mukavalta, niin kyllä se täytyykin tuntua mukavalta, mutta joskus pitää mennä sinne, jotta sitä kehitystä tulee, niin mennään pikkasen sinne rajamaille, että onko tämä nyt enää järkevääkään. Sitten sieltä se kehitys tulee, ei järjettömyyden puolelle, mutta lähelle sitä. Ja sinne ei saa mennä niin, että niin kun, mä voin kertoa paljon semmoisia asioita, mitä ei pidä tehdä. Esimerkiksi kun on mennyt kisoissa huonosti, niin lähdetään sen päälle heittää 50 heittoa niin kiukuspäitä jonnekin tuonne Pirkkahallin taakse. Mä oon senkin tehnyt. Täysin idioottimaista, sitä ei pidä tehdä. Mutta että, mä tiedän ja osaan sanoa, että älä mene tekemään sitä. Mutta että joskus pitää niin kun sitä omaa kroppaa kiusata sillä lailla, että perkelee. Mutta ei kipua vasten, enkä mä nyt kehot mitään hölmöyksiä tekemään, mutta väsyneenhän tulee suurimmat ongelmat yleensä. Ja silloin tulee, kun on väsynyt, niin tekniikat kärsii, heitotekniikka kärsii, punttitekniikka kärsii, se, että lähdetään tekemään jotain, mä olen se joskus aikaisemminkin sanonut, että ei ole mitään järkeä niin kuin moukari heittää tehdä ykkösiä, jotain rinnalvetoja tai maksimikyykyä tai jotain, kun niillä ykkösillä ei nyt tehdä yhtään mitään. Tietysti se on kiva katsoa joskus, mitä saa, mutta ei saa olla semmoinen, että testataan jotain asiaa. Että aikaisemmin leireillä testattiin ihan hirveästi noita asioita. Mun mielestä on pöhköä. Ei pidä aina testata. Joskus saa testata, mutta ei aina. Ja sitten silloin, kun testataan ja tehdään maksimikyykkyyn tulee, niin jokainen on nähnyt niitä köyrymisiä kumpaakin suuntaan tehdä etu- tai takakyykkyyn, niin se selkä köyrähtää. Niin ja silti tuodaan väkisin joku ennätysrauta, ja sitten ollaan hirveän iloisia, ja sitten ollaan 2 viikkoa kipeitä, että ei siinä ole mitään järkeä. Että kannattaa sillain niin kuin pitää järkipäässä, moukari saa heittää vähän väkisin pitkälle joskus, jos ei muuten, mutta ei kannata niissä ohjeistreeneissä itteensä loukata. Me varmaan luvattiin sulle, että tässä menee joku tunti puolitoista, mutta kohta 2 vierähtänyt, niin onkohan vielä jollain jotain kysyttävää? Mulla on aikaa. Jos ei ole kellään kysyttävää, mä toivon hyvää treenikautta. Jos jotain jäi mieleen tästä mitä mä sanoin, tämä lääketieteellinen puoli nyt on semmoinen asia, että jokainen ymmärtää, että jos on kipuja, kannattaa mennä tutkimuksiin. Ja semmoinen yhteenveto, että suurimmat ongelmat mun mielestä moukariheitteillä on selässä. Tehkää keskivartaloa paljon, sekä etu- että takapuolta, sekä siis etupuoli sisältäen lonkakoukusta ja muu. Treenakkaa tavoitteellisesti, pysykää terveen. Ja jos tulee jotain ongelmaa, niin mä oon siellä Sumon sivuilla kyllä hyvin terhakkaana katsomassa, että jos on jotain, niin mä mielelläni kyllä vastaan.
en mä siihen vastaa, että mummon kissalla on kuumetta, niin siihen mä en vastaa, mutta jos itsellä on jotain ongelmaa, niin siihen mä vastaan mielellään. Ja mä mielelläni myöskin sitten katon täällä Tampereella, jos on jotain ongelmaa, niin me saadaan täällä kuvattua, tai mä saan täältä lähetettyä kuvauspyynnön ympäri Suomea mihin vaan, ja sieltä ympäri Suomea tulee sähköisesti kuvat tänne, että jos haluaa jotain kuvia katsoa. Toivon kaikille hyvää treenikautta ja ensi vuoteen isoja ennätyksiä. Kiitos Marko erittäin paljon. Siellä on, kiitos kaikkien puolesta. Ja toi kannattaa pistää korvantaa, että Marko on käytettävissä. Että pistäkää vaan pienellä kynnyksellä viestiä, sitten, jos on jotain selkään liittyviä murheita. Niin Joo, ja sen mun Henkko-numero löytyy sieltä Sumon sivuilta. Pitäisi löytyä, tai Sumon siinä tässä WhatsApp-ryhmässä, niin mä oon siellä, että se pitäisi jotenkin sieltä löytyä. Jos se muuten ei Johannalta, sen ainakin saa sitten. Vai saako Johanna käyttää sinua hyväksi? Saa käyttää hyväksi. Mulle se aina laittaa viestiä, monet on laittanutkin. Ja muistaakseni siinä WhatsApp-ryhmässä, niin sulla taitaa olla siinä just joku Marko ja olisiko jopa W siinä semmoinen nimimerkki, niin sillä varmasti pystyy tunnistamaan sen puhelinnumeron sieltä. Kyllä. Jos joku kaipaa. Mutta multa saa ilman muuta kysyä. Ja ryhmässä jos huutelee, niin joku varmasti osaa ainakin auttaa. Jees. Mutta kiitos paljon, oli tosi hyvää keskustelua tässä tänään. Kiitos. Kiitos. Kiitos Marko. Vielä semmoinen, että haluan toivottaa hyvää harjoituskautta sullekin, eli jouluodotusta. Kiitos paljon. Jes, mä lopetan ton nauhoituksen ja laitan sen tallenteen sitten. Saa myöhemmin muut kuunnella. Kiitoksia, moi. Moikka. Kiitos. Kiitos. Moi.